10 000 vuotta sitten laumoja aiemmin seuranneet ihmiset alkoivat kylvää viljaa ja pinota savitiiliä. Siitä hiljaisesta vallankumouksesta kasvoivat katedraaleja korkeammat pyramidit, kirjoitusjärjestelmät, jotka tallensivat muistin saaveen, ja imperiumit, jotka ulottuivat Atlantilta Tyynelle merelle. Pian kaupunkien valot reunustivat Niiliä, Industa, Keltaista jokea ja Andeja, ja jokainen keskus jakoi työkaluja, tarinoita ja unelmia. Papit asettivat kalenterit, kauppiaat liittivät meret toisiinsa silkin ja pippurin reiteillä, ja armeijat piirsivät rajat uudelleen yhä uudelleen. Niiden saavutukset ja niiden romahdukset muovaavat yhä maailmaa, johon heräämme tänään. Pysy kanssamme, kun kerromme laajan tarinan kaikista muinaisista sivilisaatioista, niiden neroudesta, sodista ja opetuksista, jotka ne jättivät jälkeensä. Tämä on kertomus kaikista muinaisista sivilisaatioista. Kun viime jääkausi päättyi noin vuonna 9700 ennen Kristusta, Lounais-Aasian ilmasto lämpeni ja vakiintui. Levantin ja Ylä-Mesopotamian laaksoissa kypsyivät joka kevät alkivehnän, emmervehnän ja ohran kasvustot. Näiden alueiden keräilijät olivat jo pitkään koonneet villiä viljaa, mutta uudet olosuhteet tekivät viljelystä käytännöllistä. Eufratin varrella Abu Hureirassa kerrokset, jotka on ajoitettu suunnilleen vuoteen 9000 ennen Kristusta, säilyttävät toistuvasta leikkaamisesta hioutuneita sirppiteriä, siemeniä varten koreilla vuorattuja kuoppia ja aitauksiin suljettujen vuohien sorkanjälkiä. Lähellä Jerikossa perheet pinosivat auringossa kuivattuja savitiiliä pyöreiksi taloiksi, upottivat ne eristyksen vuoksi maanpinnan alapuolelle ja suojasivat asutuksen valtavalla kivimuurilla ja 9 metrin korkuisella vartiotornilla, varhaisimmalla tunnetulla puolustusarkkitehtuurilla. Huolellisesti haudattujen pääkallojen läsnäolo, niiden kasvot kipsiin muotoiltuina, vihjaa, että nämä varhaiset viljelijät kytkivät jo identiteettinsä yhteen paikkaan ja sitä jakaneisiin esivanhempiin. 2 vuosisataa myöhemmin samat kukkulat synnyttivät aivan toisenlaisen monumentin. Kalkkikivi harjanteella, jota nyt kutsutaan Göbekli Tepeksi, metsästäjäkeräilijäryhmät louhivat kiteisestä kivestä pylväitä, jotka kohosivat jopa 6 metrin korkuisiksi. He järjestivät pylväät kehämäisiksi aitauksiksi ja kaiversivat niihin kohokuvia leopardeista, käärmeistä, villisioista ja kurjista. Radiohiiliajoitukset ajoittavat ensimmäisen rakentamisen lähelle vuotta 9600 ennen Kristusta, ennen kuin keramiikka, metalli tai viljelyt viljalajit saavuttivat alueen. Kaivaukset paljastavat vain vähän merkkejä tavallisesta asutuksesta, ei tulisijoja, ei arjen jätteitä. Sen sijaan eläinten luut ja valtavat varastoastiat kertovat suurista pitoista. Rakentajat, jotka yhä elivät hajanaisissa leireissä, näyttävät kokoontuneen tänne rituaaleja varten, louhien ja kuljettaen lohkareita, jotka painoivat jopa 20 tonnia. Ponnistuksen mittakaava viittaa monimutkaiseen yhteistyöhön. Kaiverrukset paljastavat symbolisen maailman, joka oli kyllin elävä innostaakseen hajallaan eläviä ryhmiä. Jotkut arkeologit katsovat, että säännölliset rituaalikokoukset vauhdittivat sosiaalisia siteitä ja ehkä myös tarvetta vakaalle ravinnolle, mikä myöhemmin rohkaisi itse maanviljelyn syntyä. Vuoteen 7400 ennen Kristusta mennessä Keski-Anatolian Konyan tasangolle nousi toisenlainen kokeilu. Katalhöyük kasvoi tiiviiksi asutukseksi, jossa saattoi asua jopa 8000 ihmistä ilman katuja tai kujia. Perheet kulkivat koteihinsa kattoaukkojen kautta, ja tasaisia kattoja pitkin liikuttiin kuin nykyiset jalankulkijat ylittävät aukion. Sisällä seinät rapattiin joka vuosi uudelleen ja koristeltiin punamultaisilla kädenjäljillä, metsästysaiheilla ja geometrisilla kuvioilla. Häränsarvet kehystivät kotialttareita, tiiviiksi tampatusta maasta tehtyjen lattioiden alla lepäsi esivanhempien koukistettuja ruumiita, jotka oli laskettu sinne hiljaisissa seremonioissa, eläviä heidän vainajiinsa kytkien.
Kaivaukset paljastavat hiiltynyttä vehnää, ohraa ja herneitä, nautakarjan ja vuohien luita sekä Kappadokiasta peräisin olevia obsidiaaniteriä, todisteita maanviljelystä, karjanhoidosta ja kaukokaupasta. Silti Catalhöykissä ei kohoa palatsia, eikä erillistä temppelialuetta erotu. Rituaaliesineitä löytyy tavallisista huoneista, mikä viittaa siihen, että usko ja hallinto pysyivät kietoutuneena kotitalouksien elämään sen sijaan, että niitä olisi siirretty hallitsijoille tai papeille. Hädin tuskin 3 vuosituhannen mittaisessa ajassa Lähi-itä näki ketjun innovaatioita, jotka muokkasivat ihmiselämän uusiksi. Viljapellot korvasivat villit kasvustot, muurit ja tornit vartioivat ylijäämäsatoja, kivikehät kokosivat hajallaan eläneet ryhmät yhteisiin rituaaleihin, ja laajalle levittäytyneet kylät osoittivat, että tuhannet saattoivat elää yhdessä ilman kuninkaita. Halu kylvää, rakentaa ja muistaa esivanhemmat muutti sitä, mitä ihmisyys merkitsee, ankkuroi yhteisöt paikkaan ja aikaan. Näistä hiljaisista vallankumouksista kasvoivat ensimmäiset varsinaiset kaupungit, kirjoitusjärjestelmät ja valtiot, mutta niiden perustukset ovat neoliittisten kylien aamun nuotioissa, Göbekli Tepen varjoisissa kehissä ja Catalhöykin ruuhkaisilla katoilla, missä asutettu elämä löysi ensimmäisen muotonsa. Jossakin noin vuonna 3500 ennen Kristusta Urukin asutus paisui suuremmaksi kuin mikään aiempi yhteisö. Suota kuivattavat viljelijät lähettivät ohran ja taatelit varastohuoneisiin, paimenet ajoivat lampaat kanavia pitkin kerittäviin aitauksiin, venemiehet sauvoivat kalkkikiven ja kuparin lasteja ylävirtaan. Kaiken tämän liikkeen seuraamiseksi temppelin virkamiehet painoivat kuvamerkkejä pehmeään saveen. Öljylle astia, ohralle viljantähkä, karkea tähti taivaan jumalatar Inannalle, joka vartioi kaupunkia. Nuo merkit, aluksi yksinkertaiset, kehittyivät katkaistulla ruovolla tehtyiksi kiilamaisiksi vedoiksi, nuolenpääkirjoitukseksi, varhaisimmaksi kirjoitukseksi, jonka ihmiskunta on toistaiseksi löytänyt. Urukin kirjurit eivät kirjoittaneet runoutta. Heidän varhaisimmat savitaulunsa ovat tilikirjoja. Silti laskelmat muuttivat kaiken. Ylijäämällä oli nyt muisti. Papisto saattoi määrätä työläisille muona-annokset, aikatauluttaa kanavakorjaukset ja laskea villan määrän ennen sen lähtöä kaukaisiin työpajoihin. Kirjaukset toivat mukanaan hierarkian. Temppelikortteli hallitsi kaupunkia, kohoten porrastetun alustan päälle, joka enteili myöhempien vuosisatojen tsikkurateja. Urukia ympäröivät 10 pienemmät kaupungit, Eridu, Larsa, Lagash jäljittelivät sen uudistuksia. Ympäri tulvatasankoa sumerilaiset loivat mallin kaupunkielämälle. Kasteluojat halkoivat peltolohkoja, hallitsijan nimellä leimatut savikartiot täplittivät uusien pyhäkköjen seiniä, pyörälliset kärryt natisivat peltojen ja louhosten välillä. Heidän saavutuksensa ulottuivat hallintoa pidemmälle. Sumerilaiset kiinnittivät auroihin kupariteriä, jakoivat taivaan 12 tähdistöön ja valmistivat moniosaisia valumuotteja pronssisten kirveenpäiden valamista varten. He lauloivat ensimmäistä kirjallisuutta, jota voimme yhä lukea, hymnejä Inannan raivolle ja valituksia rikkoutuneista kanavista. Ja Urin kuninkaallisella hautausmaalla he hautasivat eliittinsä lasuriittihelmien, simpukkaupotusten ja lyyran, jonka kultainen häränpää kimmeltää yhä museoissa. Valtasumerissa ei viipynyt kauan yhdessä kädessä. Kilpailevat kaupungit ryöstivät toistensa kanavia, ohjasivat vettä uudelleen ja kaatoivat toistensa patsaita. Tähän riitaisaan maisemaan asteli Akkadin Sargon noin vuonna 2334 ennen Kristusta. Legenda kertoo hänen olleen löytölapsi, joka laskettiin kellumaan koriin Eufratilla. Tosiasiat kertovat, että hän valtasi Kishin kaupungin, marssi etelään nöyryyttämään Urukia ja kääntyi sitten pohjoiseen ja länteen, kunnes Libanonin setrimetsät ja Vähä-Aasian hopeakaivokset kaatuivat hänen kirveensä alle. Sargonin nerous oli hallinnollista yhtä paljon kuin sotilaallista. Yhä löytämättömästä pääkaupungistaan Akkadista hän nimitti kuvernöörejä, jotka olivat uskollisia yksin hänelle, sijoitti varuskuntia kapinoiviin kaupunkeihin ja standardisoi Akkadin seemiläisen ei sumerin virallisen asioinnin kieleksi.
Hänen pojanpoikansa Naram Sin huipensi valloitusten aikakauden julistaen itsensä 4 ilmansuunnan kuninkaaksi ja pukiessaan ylleen Jumalan sarvipäähineen. Vaaleanpunaisesta kalkkikivestä tehdyssä steelassa jumalallinen kuningas kiipeää kukistettujen vihollisten vuorta samalla kun tähdet siunaavat hänen nousuaan. Yleismaailmallisen vallankivinen manifesti. Silti imperiumi osoittautui hauraaksi. Vuosisadan kuluessa kuivuus, sisäinen kapina ja gutialaisten Zagrosvuorten ylänköheimojen ryöstöretket painoivat Akkadin alas. Sargonin poliittista koetta ei kuitenkaan voitu enää pyyhkiä mielistä. Ajatus siitä, että monet kaupungit ja kielet saattaisivat totella yhtä valtaistuinta, oli tullut Mesopotamiaan pysyvästi. Valta ajautui takaisin etelään Sumeriin noin vuonna 2112 ennen Kristusta, kun Ur-Nammu perusti Urin 3. dynastian. Hänen valtakautensa merkitsi sumerilaisen kulttuurin renessanssia. Virkamiehet arkistoivat kymmeniä tuhansia savitauluja, jotka yksityiskohtaisesti kuvasivat kaiken temppelien ruokalistoista karjaluetteloihin. Muurarit kohottivat Urin suuren zikkuratin pinoamalla miljoonia savitiiliä pyramidiksi, jonka ruhjottu ydin seisoo yhä aavikkotuulia vastaan. Ur-Nammu lisäsi vielä yhden uudistuksen, varhaisimman säilyneen lakikokoelman. Savelle tarkalla sumerilla kaiverretut pykälät määräävät loukkaantumisista hopeasakkoja ja asettavat kiinteät korvaukset varkaudesta tai huolimattomuudesta. Toisin kuin myöhemmät, silmä silmästä vaativat lait, Ur-Nammun säädökset korvaavat tavallisesti koston maksulla väläys yhteiskunnasta, joka siirtyy klaanikunniasta kohti valtion oikeutta. Hänen poikansa Shulgi hallitsi lähes 50 vuotta, yhtenäistäen painomittoja, rakennuttaen pitkän matkan teitä, joiden varsille pystytettiin matkamiesten suojia, ja kuten Naram Sin ennen häntä, julistaen itsensä jumalaksi. Mutta myös Urin 3. dynastia oli kuolevainen. Noin vuonna 2004 ennen Kristusta elamilaiset armeijat Iranista murtautuivat kaupungin muurien läpi, ja amorilaisheimot tihkuivat Mesopotamiaan, perustaen uusia dynastioita Babyloniin ja Mariin. Siitä huolimatta Urin byrokraattiset tavat, säännöllinen verotus, vakiintuneet lait, kuninkaalliset arkistot juurtuivat syvälle. Sillä aikaa, kun Mesopotamian hallitsijat taistelivat kasteluojista, toinen sivilisaatio kukoisti 1000 kilometriä idempänä. Vuosien 2600 ja 1900 ennen Kristusta välillä Induslaakso, ulottuen Himalajalta Arabian merelle, oli kymmenien pikkutarkasti suunniteltujen kaupunkien koti. Mohenjo-Darossa ja Harappassa tiilitalot seisoivat suorilla, suorakulmioiksi kaavoitetuilla kaduilla. Jokaisessa kodissa, jopa vaatimattomimmassa, oli kylpyalusta ja yhteys katettuihin viemäreihin, jotka purkautuivat muurien ulkopuolelle. Mikään palatsi ei kaartunut näiden kaupunkien ylle, mikään kuninkaallinen hauta tai rehentelevä steela ei nimeä valloittajaa. Järjestys näkyy sen sijaan poltetun tiilen mitoitussuhteissa, jotka ovat identtisiä yli 1 000 000 neliökilometrin alueella, vakioiduissa kuparipainoissa ja leimasinsineteissä, joihin on kaiverrettu yksisarvisia, härkiä ja lyhyitä, yhä ratkaisemattomia kirjoituksia. Talous kukoisti käsityön ja kaupan varassa. Industyöpajat valmistivat sarjatuotantona karneolihelmiä, fajanssirannerenkaita ja puuvillatekstiilejä, varhaisimpia tunnettuja. Kauppiaat kuljettivat näitä tavaroita jokia pitkin ja meren yli. Arkeologit ovat löytäneet Indus-sinettejä Mesopotamiasta ja Omanista peräisin olevaa kuparia harappalaisista varastoista. Laiturien lähellä sijaitsevat viljavarastot vihjaavat kaupunkien kontrollista viljaan, mutta pröystäilevien hautojen puute viittaa siihen, että vauraus näkyi enemmän yhteisessä infrastruktuurissa kuin henkilökohtaisissa monumenteissa. Uskonto jättää vain vihjeitä. Kylpylaitos, 12 metriä pitkä, saattaa viitata rituaaliseen puhdistautumiseen. Sarvipäisiä jumaluuksia esittävät pienoisveistokset voivat edustaa proto-shivaa. Savitauluissa näkyy joogisia asentoja, jotka edeltävät myöhempää hindulaista ikonografiaa. Mutta ilman heidän kirjoituksensa lukemista, Induksen uskomukset pysyvät kuiskauksena polttouunien kovettamien muurien takana. Noin vuonna 1900 ennen Kristusta järjestelmä horjui. Ilmaston vaihtelut muuttivat jokien uomia, suuri Gaggar-Hakra, ehkä tarunomainen Sarasvati, kuivui tai siirtyi. Kauppayhteydet pitkillä matkoilla hiipuivat, tiilien koko pieneni, kirjoitus katosi, kaupungit tyhjenivät
ja maaseutuelämä astui niiden tilalle. Silti Indus-kokeilu osoitti, että suuret väestöt voivat nauttia viemäröinnistä, standardoinnista ja taloudellisesta vireydestä ilman mahtipontisia kuninkaita. Mesopotamialaiset kirjurit hämmentyneinä eksoottisista tuotteista kirjoittivat kaukaisesta maasta nimeltä Meluha. Sylinterisinetit kuvaavat tummanihovaisia kauppiaita taluttamassa rotevia härkiä ja savitaulut luettelevat meritse Urin satamaan saapuvia norsunluun, karneolin ja puutavaran kuormia. Tutkijat yhdistävät nyt Meluhan Induksen maailmaan. Harappalaisten telakoilta Lothalissa ja Sutkagendorissa matalapohjaiset veneet purjehtivat Industa alavirtaan, tarttuivat monsuunituuliin ja seilasivat Arabian rannikkoa pitkin Dilmuniin, Bahrain ja Sumeriin. Omanin kupari, Afganistanin lasuriitti, kaukaisen Keski-Aasian tina, kaikki kulkivat tämän merellisen valtaväylän kautta, yhdistäen aavikoiden erottamat jokimaailmat. Kauppa kulki kahteen suuntaan. Mesopotamialainen hopea, villa ja taatelit matkasivat itään, niin tekivät myös ideat. Sylinterisinetti-ikonografia siirtyy Induksen motiiveihin, samalla kun mesopotamialaiset painojärjestelmät mukautuvat Induksen kuutioihin. Kun Induksen kaupungit taantuivat, sumerilaiset tekstit valittavat, että Meluhan laivat eivät enää tule. Tauko aaltoili talouksien halki, Urin käsityöläiset etsivät uusia helmien lähteitä, Omanin kaivostyöläiset menettivät markkinat, Persianlahden välikauppapaikat kutistuivat. Toisen vuosituhannen ennen Kristusta puoliväliin mennessä Mesopotamian kastellut tasangot ja kaukaiset, ruutukaavaan laaditut Induksen kadut olivat kumpikin saavuttaneet huippunsa ja kohdanneet mullistuksia. Silti yhdessä ne kirjoittivat kaupunkisivilisaation avausluvun. Sumerissa kirjoitus muutti muistin saveksi, Akkadissa imperiumi muutti kaupungit provinsseiksi, Urissa laki muutti tuomion ennakkotapaukseksi. Induksen varrella vakiomittaiset tiilet ja hiljaiset viemärit tekivät viemäröinnistä kaupunkilaisten oikeuden ja merikauppiaat muuttivat joet kansainvälisiksi käytäviksi. Joet itse jäivät, ruskeina ja levottomina. Ne kantoivat lietettä kaukaisilta vuorilta, uudistivat viljelykset ja toisinaan hukuttivat ne. Ne yhdistivät aavikoiden ja kielten erottamat ihmiset, sitoen Urukin lähellä olevat vehnäpellot ja Mohenjo-daron kupeen puuvillapalstat yhdeksi, joskin hauraaksi, vaihdon verkoksi. Ja kauan sen jälkeen, kun palatsit sortuivat ja kirjoitukset vaikenivat, kalastajat heittivät yhä verkkojaan Eufratiin ja viljelijät kulkivat yhä vanhojen harappalaisten kumpujen pölyisiä kujia, eläen kerrostuneiden aaveiden keskellä, niiden ensimmäisten kuningaskuntien, joiden tarinat alkoivat ja päättyivät veteen. Farao Djoserin arkkitehdit aloittivat kasaamalla 6 kivistä mastabaa yksi toisen päälle. Tuloksena oli rakennelma, joka kohosi 60 metriä Sakkaran tasangon ylle noin vuonna 2650 ennen Kristusta, maailman ensimmäinen pyramidi ja Egyptin vanhan valtakunnan avausjulistus. Tämän askelpyramidin taustalla seisoi Imhotepin käytännöllinen Nero, joka louhi kalkkikiveä, keksi kestävän laastin ja ympäröi kokonaisuuden korkealla muurilla, jota rikkoi vain yksi portti. Kiilotettu julkisivu vangitsi auringon niin voimallisesti, että myöhemmät egyptiläiset kutsuivat kivirakennuksia valkoisiksi, ne olivat auringonvalon heijastuksia, ikuisuuden ankkureita. 2,5 vuosisadan ajan Djoserin jälkeen faaraot hioivat sekä kivirakentamista että valtiovaltaa. Sneferu, 4. dynastian perustaja, tilasi vähintään 3 pyramidia ja kokeili rinteiden kulmia, kunnes Dashurin elegantti punainen pyramidi saavutti ensimmäisen aidon geometrisen pyramidin. Tuo onnistuminen raivasi tien hänen pojalleen Khufulle yrittää Gizassa jotakin ennenkuulumatonta. Khufun suuri pyramidi oli alun perin 146 metriä korkea ja sisälsi noin 2 300 000 kalkkikivi- ja graniittilohkoa. Sen perusta poikkesi täydellisestä neliömäisestä suuntauksesta alle 20 senttimetrin verran, urotyö, joka vaati tähyslaittein varustettuja mittamiehiä, köydenvenyttäjiä, jotka kykenivät mittaamaan asteen murto-osien tarkkuudella, sekä työnjohtajia, jotka ymmärsivät työn kausittaisen rytmin. Vanhojen myyttien vastaisesti työvoima ei ollut ruoskittujen orjien massa.
Tasangon reunan kaivaukset ovat paljastaneet asuntoloita, leipomoita, panimoita ja lääkärien työvälineitä. Maanviljelijäjoukkueet kiersivät vuoroihin Niilin tulvan aikana, kun heidän peltonsa olivat veden alla, työskennellen taitavien kivenhakkaajien rinnalla ja asennusryhmissä, joille annettiin nimet faaraoiden ja jumalien mukaan. Khufun ystävät, Menkauren juomarit. Heidän päivittäiset leipä- ja olutannoksensa on kaiverrettu jälkeensä jääneisiin ostrakoihin. Karjan luut osoittavat parhaita paloja, eivät niukkaa ravintoa, mikä vahvistaa, että pyramidien rakentaminen oli valtakunnallinen hanke, jota ylläpidettiin vilja- ja karjaveroin eikä kahleilla ja ruoskalla. Uskonto ajoi hanketta. Egyptiläiset uskoivat, että kosmos toimi vain, kun maatjärjestyksen harmonia uudistui. Kuninkaan katsottiin olevan elävä Horus ja kuolemansa jälkeen Osiris, ja hän toimi jumalten ja ihmisten välittäjänä. Siksi hänen hautauksensa vaati pysyvyyttä. Pyramidien ympärille kasvoi hautakomplekseja. Prosessitiet yhdistivät Niilin rannalla olevat Laakson temppelit pyramidin juurella sijaitseviin hautatemppeleihin, joissa papit toimittivat päivittäisiä uhreja kauan kuninkaan kuoleman jälkeen. Venehaudat kätkivät täysikokoisia setrilaivoja Faaraon matkaa varten aurinkojumala Ran kanssa taivaan halki. Khufun pyramidin sisällä kuninkaan kammioista lähtevät kapeat kanavat suuntautuvat sirkumpolaarisiin tähtiin, ehkä tarjotakseen kuninkaan hengelle taivaallisen kulkutien. Tämä arkkitehtoninen uho viestitti hallinnollista ulottuvuutta. Memfiksessä visirit johtivat kirjureita, jotka kirjasivat satojen määrät Hekatin murtoosien tarkkuudella. Kultaa saapui Nubiasta, setriä Bybloksesta, turkoosia Siinaista, kuparia itäisestä aavikosta. Valtion ideologia kaiverrettiin kalkkikiviseiniin, mutta sen valtimot olivat kasteluojat, jotka ohjasivat Niilin runsauden kuninkaallisiin viljavarastoihin. Valta alkoi rakoilla 5. dynastian kaudella. Pyramidit kutistuivat resurssien levitessä ohuemmalle ja maakuntakuvernöörit, nomarkit, muovasivat nominsa pieniksi kuningaskunniksi. Dynastiset rituaalit jatkuivat. Unas koristeli hautakammiotaan pyramiditeksteillä, varhaisimmilla tunnetuilla egyptiläisillä hautakirjoituksilla, mutta keskuskassa ei enää kyennyt rahoittamaan Khufun mittakaavan monumentteja. Niilin yhä heikommat tulvat noin vuonna 2200 ennen Kristusta lisäsivät painetta, ja vuoteen 2150 ennen Kristusta mennessä vanha valtakunta hajosi ensimmäiseen välikauteen 1,5 vuosisadan mittaiseen kilpailevien pikkudynastioiden aikaan. Järjestys palautui Theban Mentuhotep toisen aikana, joka yhdisti Egyptin uudelleen noin vuonna 2030 ennen Kristusta. Hän yhdisti Ala- ja Ylä-Egyptin kruunut ja, julistaakseen uudistumista, leikkautti Deir el-Bahrin kallioihin terassimaisen kalkkikivisen kuolintemppelin, arkkitehtonisen esipuheen myöhemmille ihmeille. Mentuhotepin seuraajat palauttivat Memfiksen hallinnolliseksi solmukohdaksi, mutta monet hallitsijat asuivat nyt Fajumin tuntumassa, hyödyntäen uusia kanavaverkkoja, jotka kuivasivat suoalueita pelloiksi. 12. dynastian insinöörit kaivoivat Bahr Yusufin kanavan säätelemään Moriksen järveä, muuttaen kausittaiset suot valtakunnan vilja-aitaksi. Kirjallisuus kukoisti. Kirjurit kopioivat kertomuksia, joissa seikkailu yhdistyi moraaliseen pohdintaan. Sinuhe-kertomus, miehen ja hänen sielunsa vuoropuhelu, tuoden psykologista vivahteikkuutta, jota varhaisemmista kuninkaallisista kirjoituksista puuttui. Arkkutekstit demokratisoivat loitsut, jotka oli aiemmin kaiverrettu vain pyramidien seinille, mikä mahdollisti myös ei-kuninkaallisten vainajien suunnistaa tuonpuoleisessa. Kuvanveistäjät siirtyivät tyynestä idealismista mietteliäiseen realismiin ja veistivät Senusret kolmannen ryppyotsaisena ja painunein poskin, ikään kuin monarkia kantaisi nyt inhimillistä taakkaa. Etelässä keskivaltakunnan armeijat työntyivät Nubiaan rakentaen ketjulinnakkeita, kuten Buhen ja Semna, jotka hallitsivat kultakaivoksia ja koskireitin kauppaa. Silti johto pysyi käytännöllisenä. Kun kuivuus iski uudelleen noin vuonna 1800 ennen Kristusta, keskusvalta horjui, mutta infrastruktuuri kesti ja pehmensi iskua. Lopulta Aasian suunnalta saapuneet siirtolaisaaltoja asettui itäiseen deltaan, ja vuoteen 1650 ennen Kristusta mennessä seemiläinen eliitti, jota myöhemmin kutsuttiin Hyksokseiksi, kaappasi Avariksen ja aloitti toisen välikauden. Hyksosien välivaihe päättyi Ahmose ensimmäiseen, thebalaiseen prinssiin, joka oppi taisteluvaunusodan käynnin,
valtasi Avariksen ja ajoi Hyksokset Siinain tuolle puolen noin vuonna 1550 ennen Kristusta. Ahmosen voitto takoi militarisoidun Egyptin, joka päätti, ettei enää koskaan kumarru muukalaisille. 18 dynastian faaraot työnsivät rajoja ulospäin, muuttaen Egyptin imperiumiksi. Tutmose I soti Eufratin yli, hänen pojanpoikansa Tutmose III johti vähintään 17 sotaretkeä Kanaaniin ja Syyriaan, kiertäen kuuluisasti vihollisliittoumat kapean Arunan solan kautta ja voittaen Megiddossa. Karnakin reliefit luettelevat satoja kaupunkeja, jotka toivat verona ebenpuuta, lasuurikiveä, hevosia ja vangittuja ruhtinaita, luoden verotusjärjestelmän, joka johdatti vaurauden etelään Thebaan. Hatshepsut, Tutmose III äitipuoli, hallitsi ensin sijaishallitsijana ja sitten kuninkaana omissa nimissään. Hän asetti kaupan sodan edelle, lähetti laivaston Punttiin, todennäköisesti nykyisen Eritrean tai Somalian seudulle, ja toi takaisin mirhapuita, jotka yhä kuvataan kirkkaan värisinä hänen kuolintemppelinsä terasseilla Deir el-Bahrissa. 100 vuotta myöhemmin Amenhotep III johti niin loisteliasta Egyptiä, että ulkomaiden kuninkaat anoivat Nubian kultaa. Hän rakennutti laajan Malkatan palatsikaupungin ja pystytti 30 metriä korkeat kolossit, mutta jätti imperiumin arjen diplomaateille, joiden nuolenpääkirjoituksella laaditut kirjeet, Amarnan savitaulut paljastavat liittoumien, morsiamen vaihtojen ja kultalähetysten verkoston. Hänen poikansa Amenhotep IV, paremmin tunnettu Akhenatonina, mullisti perinteen julistaen Atonin, auringonkiekon, ainoaksi jumalaksi ja hyläten Theban uuden pääkaupungin, Akhetatonin, tieltä. Amarnassa taide venytti raajoja ja esitti kuninkaallisen perheen intiimeissä kotimaisissa kohtauksissa, mutta Akhenatonin yksijumalainen into vieraannutti papiston ja ehkä heikensi Egyptin otetta ulkomailla. Hänen kuolemansa jälkeen Tutankhamonin 9 vuoden pituinen hallituskausi toi paluun ortodoksiaan. Hänen pieni hautansa, kiireellä täytetty kultanaamioilla, vaunuilla ja alabasterilampuilla, tarjoaa harvinaisen ehjän otoksen kuninkaallisesta vauraudesta. 19 dynastian kausi palautti sotilaallisen tarmon. Seti I soti syvälle Syyriaan, hänen poikansa Ramses II kohtasi heettiläisjoukot Kadeshissa Orontesjoen varrella noin vuonna 1274 ennen Kristusta. Vaikka taistelu päättyi pattitilanteeseen, Ramses kaiverrutti jokaiseen suureen temppeliin kuvauksia, jotka julistivat henkilökohtaista voittoa, ja sinetöi sitten rauhansopimuksen, varhaisimman säilyneen kansainvälisen sopimuksen, heettiläiskuningas Hattusili III kanssa. Ramses nai heettiläisprinsessan, vahvisti pohjoisrajoja ja ohjasi varoja monumentaaliseen rakentamiseen faaraollisessa mittakaavassa. Karnakin hypostyylihallin, Abu Simbelin kallion temppelit ja uuden pääkaupungin deltassa, Pi-Ramsesin. Hänen 66 vuotta kestänyt hallituskautensa teki Egyptistä koko Lähi-idän näytöksen. Silti rasituksen merkit kasaantuivat. Deir el-Medinan viljanjakojen kirjanpidosta paljastuu myöhästyneitä maksuja, hautaustyöläiset järjestivät ensimmäisen kirjallisesti tallennetun työtaistelun Ramses III hallitusvuoden 29. vuonna valittain puuttuvista leipäannoksista. Ulkoiset uhat koventuivat, libyalaiset heimot painostivat länsirajaa ja egyptiläisten merikansoiksi kutsuma liittouma ryösti deltan. Ramses III torjui heidät dramaattisessa meritaistelussa, joka on kuvattu Medinet Habussa, mutta voitto ei tuonut pitkäaikaista helpotusta. Vuoteen 1070 ennen Kristusta mennessä uusi valtakunta hajosi. Amonin ylipapit hallitsivat Thebaa, kun taas deltan ruhtinaat nimittivät itseään faaraoiksi. Jopa alamäessä uusi valtakunta hehkui kulttuurisessa jälkivalossa. Kuolleiden kirja saavutti kanonisen muotonsa. Tutankhamonin aarteet, jotka löydettiin uudelleen vuonna 1922, sytyttivät maailmanlaajuisen lumouksen uudestaan, ja kivikolossit sekä hypostyylihallin pylväät pysyivät niin majesteettisina, että kreikkalaiset matkailijat ensimmäisellä vuosituhannella ennen Kristusta uskoivat jättiläisten ne pystyttäneen. Sneferun kärsivällisistä kokeiluista Ramses II kolossaaliseen propagandaan Egyptin rakentajat yhdistivät teologian, insinööritaidon ja valtiotaidon 15 vuosisadan ajan, muuttaen Niilin laakson eläväksi monumentiksi, joka yhä muovaa käsitystämme antiikista.
kiinalaiset kronikat sijoittavat ensimmäisen perinnöllisen valtaistuimen Xia-dynastian Keltaisen joen varrelle vuosisatoja ennen mitään riippumattomia lähteitä. Myöhemmän Zhou-kauden tekstit nimeävät Jusuren tulvien taltuttajaksi ja perustajaksi, luettelevat 16 seuraajaa ja tuomitsevat Xian viimeisen kuninkaan tyrannina, jonka Shang kukisti. Arkeologia tarjoaa houkuttelevan, mutta ei ratkaisevan tuen. Henanin Erliton kaupunkikerrostumissa noin vuosien 1900 ennen Kristusta ja 1500 ennen Kristusta välillä on palatsimaisia puusaleja tampatusta maa-aineksesta tehdyillä terasseilla, pronssivalimoita sekä turkoosein upotuksin koristeltuja jade-esineitä, jotka sopivat aikarajoihin ja alkuvaltion mittakaavaan. Jotkut kiinalaiset tutkijat samaistavat Erliton Xiaan, väittäen, että dynastia tuskin jättäisi kirjoituksia aikana, jolloin kirjoitustaito oli vielä syntymässä. Monet länsimaiset tutkijat vastaavat, että palatsit eivät todista dynastian nimeä Xia ja muistuttavat, että varhaisin kiinalainen kirjoitus, myöhäisen Shang-kauden oraakkeliluukirjoitus, ei mainitse Shangia edeltäneitä hallitsijoita. Se, mistä kaikki ovat yhtä mieltä, on se, että jo vuonna 1700 ennen Kristusta Pohjois-Kiinan tasangolla kukoisti kerrostunut pronssikulttuuri, jota kantoivat sukulaisuuteen nojaava valta, kastellut hirssipellot ja jokikauppa. Näyttämö oli valmis ensimmäiselle täysin dokumentoidulle monarkialle. Noin vuonna 1600 ennen Kristusta kuningas Tangin alaisuuteen liittynyt sotaherrojen liittouma kukisti Xian viimeisen hallitsijan ja perusti uuden pääkaupungin Zhengzhouhun, myöhemmin siirtyen koilliseen Jiniin, nykyinen Anyang. Täällä noin vuosien 1250 ennen Kristusta ja 1046 ennen Kristusta välillä pronssikauden korkeakulttuurin kaikki säikeet kietoutuivat yhteen. Tuhannet lapaluut ja kilpikonnan vatsakilvet, joihin kuumuus on synnyttänyt halkeamia ja joihin on kaiverrettu ytimekkäitä kysymyksiä, säilyttävät Shangin hovin päivittäisen asialistan. Kuninkaat kysyivät, hyväksyivätkö esi-isät metsästyksen, olisiko synnytys turvallinen, tai minä päivänä tulisi hyökätä vihollisten nimeltä Chiang tai Kuei kimppuun. Halkeamien kuvio toimi tuomiona. Kirjuri kaiversi sitten kysymyksen, tuloksen ja toisinaan myös toteutumisen. Nämä oraakkeliluut paljastavat noin 1000 merkin tavukirjoituksen, nykykiinalaisen kirjoituksen suoran esiasteen ja vahvistavat myöhempiä lähteitä vastaavan kuninkaallisen hallitsijasarjan, joka päättyy Disinniin, Shangin viimeiseen kuninkaaseen. Shangin pronssiesineet ovat monumentaalisia, neliömäiset dingpadat, pöllönmuotoiset sun-astiat ja taotienaamioin koristellut taistelukirveet. Osamuottivalu mahdollisti kohokuvioinnin, johon kadonneen vahan tekniikalla ei pystytty, ja jotkin astiat ylittävät painoltaan 800 kilogrammaa. Tällainen metallurgia vaati valtavasti polttoainetta, malmin kuljettamista kaukaisilta kaivoksilta ja työvoiman liikkeellepanon kaiken kuninkaallisessa ohjauksessa. Haudoissa täydet pronssiastiastot heijastavat elinaikana käytettyä pitojen palvelua, osoittaen aseman myös kuoleman jälkeen. Ennustaminen vaati korvauksen. Oraakelitekstit määrittelevät rutiininomaisesti uhratkaa 10 vankia, 3 koiraa tai 100 naudaneläintä. Kuninkaallisten hautojen kaivaukset vahvistavat mittakaavan. Anyangin kuopista löytyy riveittäin mestattuja vankeja ja hevosvetoisia sotavaunuja. Kenraalikuningatar Fu Haon rikkaasti varustettu hauta sisälsi 16 uhrattua palvelijaa ja sotakalustoa, korostaen, että eliittinaiset saattoivat johtaa sekä armeijoita että riittejä. Shangin kuninkaat johtivat vuodenaikaisia sotaretkiä, vangiten vankeja veroa ja uhraamista varten. Vaunutiimit, hiljattain aroilta omaksuttu teknologia, toimivat liikkuvina komentolavoina. Pronssikärkiset hilparit ja komposiittijouset aseistivat jalkaväen. Linnoitetut kaupungit, joita yhdistivät maapenkereiset tiet, muodostivat pääkaupungista säteilevän verkoston. 11 vuosisadan ennen Kristusta puolivälissä läntiset vasallien valtaryhmittymät yhtyivät Zhou-suvun taakse. Perinteen mukaan Shangin viimeinen kuningas poltti aarteensa ja hyppäsi liekkeihin hävittyään Mujessa noin vuonna 1046 ennen Kristusta. Arkeologia ajoittaa Anyangin tuhonkerroksen, joka vastaa tätä ajankohtaa. Silti Shangin vaikutus säilyi. Zhou-hallitsijat omaksuivat pronssiset rituaalimuodot ja ylläpitivät jopa Shangin esi-isien menoja,
myönnytyksenä kukistuneen hallitsijasuvun arvovallalle. Indoeurooppalaiset aateliset valtasivat Hattushan Keski-Anatoliassa noin vuonna 1650 ennen Kristusta ja muovasivat vanhan hettiläisen kuningaskunnan. Vuosisadan mittaisen pimennyksen jälkeen kuningas Suppiluliuma I noin vuonna 1350 ennen Kristusta loi suurvallan, joka kykeni kilpailemaan Egyptin ja Assyrian kanssa. Hettiläiset nuolenpääkirjoitusarkistot 30 000 taulua tallentavat kaiken aina myrskyjumala Tarhunnan edessä vannotuista liittovalavalojen teksteistä ohjeisiin vaunupäälliköille, jotka vakiinnuttivat 3 miehen raskaan sotavaunun miehistön. Kadeshissa vuonna 1274 ennen Kristusta hettiläiset sotavaunut syöksyivät Ramses II divisioonien kimppuun, mikä johti ensimmäiseen säilyneeseen rauhansopimukseen, kaiverrettuun sekä akkadin kielellä että egyptiläisin hieroglyfein. Hattushan viljakirjat puhuvat kuitenkin myös nälänhädästä. Kirjeissä anotaan lähetyksiä Egyptistä. Noin vuonna 1190 ennen Kristusta Hattusha poltettiin ja väestö katosi todennäköisesti kuivuuden, sisäisen kapinan ja merikansojen paineen uhri. Uushettiläisiä kaupunkivaltioita sinnitteli Syyriassa, mutta imperiumi oli poissa. Kreetalla vauraat merelliset polikset rakensivat sokkeloiset palatsit Knossokseen, Faistokseen ja Zakrokseen noin vuosien 2000 ennen Kristusta ja 1450 ennen Kristusta välillä. Keskuspihat, oliiviöljyruukuilla täyteen ahdetut varastotilat ja delfiiniparvia sekä härkäakrobaatteja kuvaavat freskot paljastavat yhteiskunnan, jonka ytimessä olivat uudelleenjako ja rituaalinen spektaakkeli. Lineaarisen A-taulut luetteloivat hyödykkeitä, mutta pysyvät yhä lukemattomina. Sotakuvaston ja kaupunkimuurien puute sai aiemmin tutkijat kutsumaan minolaisia rauhanomaisiksi, vaikka asekätköt vihjaavat toisin. Teran tulivuoren purkaus noin vuonna 1628 ennen Kristusta tuhosi laivastot ja maatilat. Vuosisata myöhemmin mykeneläiset kreikkalaiset valtasivat Kreetan, ottivat Knossoksen uuteen käyttöön ja kirjoittivat varhaista Kreikan kirjoitusta, lineaarista B-kirjoitusta, minolaiset taideaiheet, kaksoiskirves, käärmejumalatar ja mutkittelevat meriaiheet levisivät kautta Egean, samalla kun kulttuurin itsenäisyys hiipui. Kreikan mantereella linnavuorikaupungit kuten Mykene, Pylos ja Tiryns noin vuosien 1600 ennen Kristusta ja 1050 ennen Kristusta välillä pystyttivät kyklooppimuurit ja hautasivat hallitsijoita kultanaamioiden ja villisiannorsukypärien kera. Lineaarisen B-kirjoituksen taulut osoittavat palatsibyrokraattien jakavan pronssia ja vaunuvarusteita, samalla kun hettiläiskirjeet mainitsevat läntisen Ahijava vallan sekaantumisen Anatoliaan, todennäköisesti mykeneläisen. Noin vuonna 1200 ennen Kristusta tuhonhorisontit pyyhkivät Egean. Palatsit palavat, kirjurivirat lakkaavat ja väestöt supistuvat jopa noin 3/4. Kuivuusjaksot, maanjäristysparvet, sisämaan kapinat ja vaeltavat merikansat löytävät kaikki tukea todisteista. Yhden sukupolven kuluessa lukutaito katosi. Kreikka vajosi vuosisatoja kestäneeseen pimeään aikaan, joka muistettiin myöhemmin vain eepoksissa sankarikuninkaiden kautena. Samaan aikaan kun hettiläiset ja Egean valtiot sotivat, amorilaisjohtoinen Babylon saavutti huippunsa Hammurabin aikana, hallitusaikana vuodesta 1792 ennen Kristusta vuoteen 1750 ennen Kristusta. Hän yhdisti Keski- ja Etelä-Mesopotamian, kunnosti kanavia ja julkisti dioriitista tehdyn steilan, johon kaiverrettiin 282 lakia, Hammurabin lakikokoelman. Se ei ollut suinkaan pelkkä silmä silmästä periaate, vaan kokoelma porrasti rangaistukset säätyaseman mukaan, avilu, muskenu, vardu, ja suojeli leskiä, velallisia ja orpoja. Sen määräyksiin kuului muun muassa rakentajat, joiden talot sortuivat, vastasivat hengellään, lääkärit saivat 10 seekeliä ylhäisen parantamisesta, mutta riskeerasivat käden katkaisun kuolemaan johtaneista virheistä. Hammurabin jälkeen Babylonin mahti hiipui, mutta ajatus kuninkaasta oikeuden takaajana säilyi, vaikuttaen hettiläisiin asetuksiin, israelilaiseen liittolakiin ja myöhempiin Persian valtakunnallisiin säädöksiin.
Anjangin orakkeliluiden halkeamista Knossoksen freskoilla koristelluille pihoille, Hattusan vaunukouluista Babylonin kaiverrettuihin lakeihin, pronssikauden yhteiskunnat muodostivat tiiviin, mutta hauraan kaupan ja verolahjojen mosaiikin. Vuosien 1200 ennen Kristusta ja 1050 ennen Kristusta välillä kuivuudet, muuttoliike ja sisäinen kapina mursivat tuon verkoston lukuisia solmuja. Tyhjiöön astuivat raudan työstämisen taitaneet reuna-alueiden kansat ja uudet aatteelliset järjestykset, Joe, israelilaiset ja aramealaiset, jotka perivät maailman, jonka pronssikauden häikäisevä nousu ja jyrkkä romahdus olivat sekä rikastaneet että arpeuttaneet. Assur alkoi vaatimattomana jokipyhäkkönä, jonka hallitsijat rikastuivat karavaanikauppalla. Heidän kauppiaansa kuljettivat Tigrisin sydänmailta tinaa ja hienoa villaa Anatolian markkinakaupunkeihin ja vaihtoivat ne hopeaan, joka virtasi suoraan palatsien kassoihin. Hopea osti sotilaat ja sotilaat ostivat viljamaat. 14. vuosisadalla ennen Kristusta Assurin kuninkaat olivat varustaneet tukikohtia pitkin Haburjokea ja asettaneet veron jokaiseen ulottuvilla olevaan lauttapaikkaan ja rehopeltoon. Nuo keskiassyrialaiset kuninkaat hoitivat sodankäyntiä jo vuotuisena velvoitteena. Savitaulut luettelevat otot viimeistä linkokiveä ja olutruukkua myöten, ja ankara lakikokoelma porrastaa rangaistukset säädyn mukaan. Ruoskinta viljelijälle, joka väistelee kutsuntoja, seivästys käskynhaltijalle, joka pidättää joukot. Assurin lähistön asepurit kokeilivat rakkoteräksen teriä, kun useimmat naapurit vielä valivat pronssia. Näistä valimoista nousi uusi oppi. Jumala Assur vaati laajentumista, paikalleen jääminen oli hengellinen epäonnistuminen. Tämä oppi ohjasi Assyriaa seuraavat 500 vuotta. Assurnasirpal II siirsi pääkaupungin Kalhuun ja rakensi armeijan alusta asti uudelleen. Puiset kilvet väistyivät laminoidun raudan tieltä. Jousimiehet harjoittelivat ampumaan aalloittain raakavuodesta ja vitsaksesta rakennettujen tornien suojista. Pioneerit oppivat kaivamaan tunneleita muurien alle samalla kun pyörälliset muurimurtajat jyskyttivät ylhäällä. Valloittamisesta tuli rituaalista teatteria. Jokaisen voiton jälkeen kuningas uhrasi vangit, nylki kapinajohtajat ja kiinnitti heidän nahkansa kaupungin portteihin varoitus, joka oli kaiverrettu huutoihin yhtä lailla kuin kiveenkin. Hänen seuraajansa hioivat valloittamisen politiikaksi. Salmaneser III seurasi Levantin kilpailevia liittoumia ja kirjasi voittokivipaasiin heidän sotavaunujensa täsmälliset lukumäärät. Tiglat-Pileser III kaappasi vallan, pilkkoi suuret maakunnat pieniksi, kierrätti käskynhaltijoita vuosittain ja korvasi kausittaiset väenotot kokopäiväisellä ytimellä, joka koostui keihäsmiehistä ja lanssein varustetuista ratsumiehistä. Valloitetut kansat, arabit, israelilaiset, aramealaiset, karkotettiin 10 000 joukoin ja asutettiin uudelleen maanviljelijöiksi tai käsityöläisiksi syvälle imperiumin sisään. Näistä siirroista saatu vilja täytti valtion viljavarastot. Heidän työnsä kaivoi kanavia ja kohotti uusia linnoituksia. Sargon II rakensi mallipääkaupungin, Dur-Sarrukinin, suorine boulevardeineen ja kurinalaisine kasarmeineen, ja kuoli sitten taistelussa kaukana sen porteista. Hänen poikansa Sanherib siirsi hovin Niniveen, ympäröi sen 18 kilometrin pituisella muurilla ja johti kaukaisen joen kivisiä akvedukteja pitkin kastelemaan kuninkaallisia puutarhoja. Palatsin reliefit esittävät Juudan lakisin piirityksen. Hyökkäysramppeja pitkin ryömivät jalkamiehet, puolustajat lävistettyinä rautakärkisillä keihäillä ja vangit marssitettiin katkaistujen päiden kasojen ohi. Asarhaddon vei sodan Egyptiin, valloitti Memfiksen ja asetti vasalliruhtinaita. Assurbanipal, suurista soturioppineista viimeinen, ryösti Theban, murskasi babylonialaisen kapinan ja ehti silti kartuttaa kuninkaallista kirjastoa vedenpaisumusmyyteillä ja lääketieteellisillä tutkielmilla. Silti kone kävi viimeisillä höyryillään. Viimeisten vuosikymmenten kenttäraportit valittavat sotilaiden maksamatta jääneistä palkoista ja ylityön tyhjentämistä kylistä. Vuonna 612 ennen Kristusta medialaisten ja babylonialaisten liittouma murtautui Niniven muurien läpi. 3 vuotta myöhemmin viimeinen assyrialaisarmeija romahti Eufratin rannoilla.
Assyrian imperiumi katosi, mutta sen toimintakaava jäi elämään. Maakuntakuvernöörit, sotatiet, joukkokarkotukset ja rautavarustettu jalkaväki tulivat vakivarusteiksi kaikille perässä seuranneille valtioille Babyloniasta Persiaan. Sillä aikaa, kun assyrialaiset armeijat marssivat sisämaassa, joukko itsenäisiä satamia, Byblos, Sidon, Tyyros, hallitsi merta. Heidän laivanrakentajansa pidentsivät kölejä, lisäsivät kaksinkertaiset peräsinairot ja ompelivat rungon lankut hartsilla kyllästetyllä pellavalla. Rahtitilasta itsestään tuli valuuttaa. Tyyroksen sopimukset kirjaavat panttauksia, jotka laskettiin rungon pituuden ja kannen leveyden mukaan. Libanonin rannikolta purppuraväri, setritukit ja lasihelmet purjehtivat Egyptiin ja Espanjaan, ja maksu palasi kuparina, tinana ja hopeana. Amforoiden ja varastokirjojen nopeaa merkintää varten foinikialaiset kirjurit karsivat aiemmat seemiläiset merkit 22 konsonanttiin. Tuloksena oli aakkosto, jonka kuka tahansa oppi muutamassa viikossa. Merimiehet kantoivat kirjaimet sinne, minne ikinä he ankkuroituivat. Kreikkalaiset lainasivat merkit ja lisäsivät vokaalit, etruskit ja roomalaiset seurasivat perässä, ja jokainen nykyinen läntinen kirjoitusjärjestelmä polveutuu lopulta noista foinikialaisista vedoista, jotka maalattiin vaatimattomiin viini- ja öljyruukkuihin. Kanaanin ylänkökylät sulautuivat pikkukuningaskunniksi 9. vuosisadalla ennen Kristusta. Pohjoisessa Omrin dynastia kohotti Samariaan palatsin, joka oli kyllin jykevä tekemään vaikutuksen assyrialaisiin kirjureihin, ja he nimesivät valtakunnan Omrin huoneeksi. Kun Salmaneser V piiritti Samariaa, hänen seuraajansa Sargon julisti karkotettavaksi 27 000 israelilaista ja asutti heidän tilalleen muukalaisia, mikä särki valtakunnan korjauskelvottomaksi. Juuda pienempi ja köyhempi selvisi maksamalla veroa, viljaa, kultaa ja pellavaa, kunnes kuningas Hiskia otti kapinasta riskin. Sanheribin armeijat hävittivät 46 juudalaista kaupunkia ja sulkivat Hiskian Jerusalemiin kuin linnun häkkiin. Kaupunki osti armahduksen temppelin hopealla, mutta assyrialainen ylivalta oli selvä. Vauraus Levantin etelärajalla kuului niille, jotka hallitsivat imperiaalisen suosion rytmin. Kun Babylonia syrjäytti Assyrian, Juuda tulkitsi uuden tasapainon väärin. Nebukadnessar II valtasi Jerusalemin, poltti temppelin ja marssitti sen eliitin itään Mesopotamian kanaville. Maanpaossa kirjurit kutoivat kuninkaalliset arkistot ja heimojen perimätiedon kirjoitetuksi liitoksi, joka eläisi jokaisen heidät nöyryyttäneen imperiumin yli, todiste siitä, että sanat voivat kestää, kun muurit sortuvat. Assyrialainen rauta ja foinikialaiset kirjaimet kulkivat eri teitä, mutta yhdessä ne muokkasivat Lähi-idän uudelleen. Toinen antoi valtioille mallin hallita väkivallan ja paperityön avulla, toinen antoi kauppiaille, profeetoille ja runoilijoille yksinkertaisimman kirjoitusvälineistön, jonka maailma oli siihen mennessä nähnyt. Armeijoista ja aakkosista kasvoi seuraava aikakausi imperiumeja ja pyhiä kirjoituksia, perinnöt, jotka näkyvät yhä kaikkialla, missä nykyiset aakkoset kirjaavat nykyvaltioiden kunnianhimot. Joun liput paukkuivat tuulessa muijien tasangolla, kun pronssiset keihäänkärjet välkkyivät soihtujen valossa. Vuonna 1046 ennen Kristusta Joun kuningas Wu katkaisi Shangsuvun valtalinjan, ja tuon voiton myötä hänen sukunsa omaksui uuden opin. Taivas myöntää vallan vain oikeamielisille. Taivaan mandaatti teki enemmän kuin oikeutti Joun valloituksen. Se loi poliittisen barometrin. Ukkonen, kuivuus tai kapina saattoi viestiä, että kuninkaan hyve oli pettänyt ja taivaan suosio siirtynyt. Läntisen Joun hallitsijat hallitsivat Weijoen varrella sijaitsevasta Feng-haosta, palkiten sukulaisia ja liittolaisia läänityksillä. Jokainen vasalli rakensi esi-isien temppelin, valoi rituaalisia pronssiesineitä ja sitoutui toimittamaan kausittaisen veron. Järjestelmä toimi niin kauan kuin Joun kuninkailla oli sotilaallinen ylivalta, mutta viljasadot ja paikalliset miliisit kuuluivat herroille, ja sukupolvien myötä tuo autonomia kovettui itsenäisyydeksi. Vuoteen 771 ennen Kristusta mennessä tyytymättömien aatelisten ja aroilta tulleiden tunkeutujien liittouma ryösti läntisen pääkaupungin ja pakotti Joun hovin siirtymään itään Luojangiin.
Itäisen Joun kuninkaat jakoivat yhä siunauksia esi-isäriiteissä, mutta heidän valtansa oli kutistunut seremonialliseksi. Noin 200 alueellista valtiota vastasi nyt vain omiin kunnianhimoihinsa. Kevään ja syksyn kaudella herruustaistelu eli rinnakkain ennennäkemättömän aatejanon kanssa. Konfutse kulki hovista hoviin kehottaen hallitsijoita johtamaan moraalisen esimerkin kautta ja väittäen, että sopu kasvaa, kun isät toimivat lempeydellä, pojat kunnioituksella ja virkamiehet uskollisuudella. Mozi tuomitsi tämän hierarkian puolueellisena ja saarnasi tasapuolista huolenpitoa, kun taas varhaiset taolaiset neuvoivat hallitsijoita tekemään vähemmän ja antamaan luonnollisen järjestyksen vallita. Rautaiset työkalut levisivät jokilaaksoihin, kohensivat satoja ja moninkertaistivat ruokittavien määrän. Armeijoiden rahoittamiseksi valtiot löivät lapiomuotoisia kolikoita ja avasivat siviilivirkoja tavallisille, jotka osasivat lukea bambuliuskoja. Kilpailu synnytti suojelusta. Ruhtinaat pitivät oppineita apurahoilla, toivoen ostavansa strategioita puhetaidon ohella. Näin 100 koulukunnan aika puhkesi kukkaan taukoamattomien kahakoiden varjossa. Vuodesta 475 ennen Kristusta alkaen Kiina siirtyi sotivien valtioiden aikaan sukupolven mittaiseen kilpavarusteluun, joka takoi strategian tieteenalaksi. 7 hallitsevaa valtakuntaa, Qin, Chu, Qi, Yan, Han, Chao, Wei, varusti kentälle armeijoita, joissa oli satoja tuhansia sotilaita. Jalkaväki, aseistettuna rautamiekoilla ja sarjatuotetuilla varsijousilla, syrjäytti aristokraattiset vaunusoturit. Insinöörit rakensivat vastakaivostunneleita ja nivelöityjä piiritystorneja. Puolustajat kasasivat maavallit 10 metriä paksuiksi. Bambuliuskoilta kenraalit opiskelivat suntsia, jonka sodankäynnin taito tislaa sotaretket harhaanjohtamisen, liikkuvuuden ja psykologisen sokin periaatteiksi. Varsinainen vallankumous tapahtui rintamien takana. Valtiot lakkauttivat perinnölliset arvonimet, rekisteröivät jokaisen talouden, verottivat satoa suoraan ja ylensivät päälliköitä taistelukentällä osoitetun ansion perusteella. Qinissa Shangyangin uudistukset menivät pisimmälle, palkiten viljelijöitä, jotka ylittivät kiintiöt, rangaisten virkamiehiä, joiden hallintoalueet jäivät tavoitteista, ja jakaen perheet keskinäisvastuullisiin ryhmiin, jotka valvoivat toisiaan yötä päivää. 3. vuosisadan lopulla ennen Kristusta Qinin komentajat kykenivät mobilisoimaan ja huoltamaan 500 000 sotilasta tieverkoston kautta, joka yhtyi Weijoen laaksoon. Murskattuaan Chaon eliittiratsuväen Changpingissä vuonna 260 ennen Kristusta ja murrettuaan Chun jokipuolustukset Qinin kuningas Cheng poisti viimeisen kilpailijan vuonna 221 ennen Kristusta. Hän otti arvonimen ensimmäinen keisari, pyyhkien pois feodaalijärjestyksen, jonka Jou oli aikanaan pannut liikkeelle. Kauas länteen, Iranin ylängöllä, toinen uudistaja muovasi itse uskoa uudelleen. Zarathustra, vaeltava pappi ehkä ensimmäisen vuosituhannen keskivaiheelta ennen Kristusta, opetti, että koko luomakunta seisoo 2 moraalisen navan välissä: Ahura Mazda, totuuden herra, ja Angra Mainyu, hävityksen henki. Ihmisillä on vapaus ja velvollisuus valita totuus hyvien ajatusten, sanojen ja tekojen kautta. Tuli, Ashan symboli, paloi avoimilla alttareilla. Kuoleman jälkeen jokainen sielu kulkisi Chinvat-sillan yli ja kohtaisi tuomion. Zarathustran oppi hylkäsi sattumanvaraisen kohtalon eettisen vastuun hyväksi, viestin, joka resonoi itäisten iranilaisten klaanien keskuudessa. 6. vuosisadalle ennen Kristusta mennessä sen totuuden ja valheen sanasto leimasi nousevien Persian kuninkaiden hoveja, jotka vetosivat kirjoituksissa Ahura Mazdaan, vannoivat valoja järjestyksen ylläpitämiseksi ja tuomitsivat kapinan drujina valheena. Persian Kyros II muutti tuon eettisen monarkian valloituskoneeksi. Vuonna 550 ennen Kristusta hän nousi kapinaan medialaista yliherransa vastaan, valtasi Ekbatanan ja sulautti medialaisten nostoväet uudelleen järjestettyyn armeijaan, jossa palveli persialaisia, medialaisia ja liittolaisratsuväkeä. Anatolian poikki kuljettuaan hän kukisti Lyydian kuninkaan Kroisoksen Sardeksessa vuonna 546 ennen Kristusta, kääntyi sitten itään ja turvasi Baktrian ja Oksoksen laaksot.
Kun Babylonia antautui vuonna 539 ennen Kristusta, Kyros astui sisään vapauttajana ja lupasi kuninkaallisessa julistuksessa kunnioittaa paikallisia jumalia ja palauttaa maanpakolaiset kotiin. Väestöjen pakkosiirtojen sijaan hän asetti persialaisia satraappeja, jotka säilyttivät olemassa olevat temppelitaloudet, keräsivät kiinteän veron hopeassa ja vastasivat kuninkaallisten tarkastajien joukolle, kuninkaan silmät ja korvat. Uusi valtatie Susasta Sardeeseen mahdollisti ratsulähetteille 2500 kilometrin matkan tuskin viikossa. Siinä missä assyrialainen valta nojasi kauhuun, persialainen hallinto korosti ennustettavuutta. Alamaiset saivat pitää kielensä, lakinsa ja palvontansa, kunhan verot saapuivat ja järjestys pysyi. Kyroksen kuoltua kampanjoidessaan Arojen paimentolaisia vastaan vuonna 530 ennen Kristusta hänen seuraajansa laajensivat mallia. Kambyses liitti Egyptin, Dareios yhtenäisti painot ja mitat, löi kultaisia darikkeja ja alkoi hakata elämäkertaansa Behistunin kallioihin 3 kielellä, julistaen, että Ahura Mazda oli antanut hänelle valtakunnan valheen rankaisemiseksi. Persialaisella suvaitsevuudella oli rajansa, Xerxes hävitti myöhemmin joitakin hänen mielestään jumalattomia pyhäkköjä, mutta valtakunnan laajuus perustui vähemmän pakotettuun yhdenmukaisuuteen kuin yhteiseen tieverkkoon, yhteiseen rahaan ja kuninkaan lupaukseen suojella oikeutta maailman 4 äärellä. 2 maanosan poikki Joun ministerit, Persian satraapit, legalistiset uudistajat ja zoroastrilaiset papit tavoittelivat erilaisia vastauksia samaan akseliajan kysymykseen, miten valtaa tulisi oikeuttaa ja hallita yhteiskunnissa, jotka olivat nyt aivan liian laajoja pelkän henkilökohtaisen lojaalisuuden varaan. Kiinassa vastaus löytyi ensin taivaan ehdollisesta suosiosta ja lopulta yhtenäisestä laista, jota käytti keskitetty monarkki. Iranissa se piili kosmisessa totuuden kamppailussa, jonka teki näkyväksi kuningas, joka hallitsi reiluuden ja moninaisuuden kunnioituksen kautta. Molemmat kokeilut takoivat kestäviä poliittisia myyttejä ja molemmat synnyttivät rakenteita, jotka elivät perustajiaan pidempään ja muovasivat Aasian hallintaa vielä vuosituhansien ajan. Vuonna 499 ennen Kristusta Vähä-Aasian joonialaiset kaupungit nousivat persialaista satraappiaan vastaan ja Ateena lähetti pienen joukon auttamaan Sardeisin sytyttämisessä tuleen. Kuningas Dareios I suhtautui iskuun haasteena imperiumin arvovallalle. Hänen ensimmäinen rankaisuretkensä marssi pitkin Egean rannikkoa ja kaatui maratonissa vuonna 490 ennen Kristusta, kun 10 000 ateenalaista hopliittia syöksyi avoimen maan yli, lukitsi kilpensä ja pakotti suuremman persialaisjoukon takaisin laivoilleen. 10 vuotta myöhemmin Dareioksen poika Xerxes palasi monikansallisen armeijan kanssa, joka ylitti Hellesponton ponttonisiltojen varassa ja eteni 2 rinnakkaista reittiä. Spartan kuningas Leonidas ja pieni sulkujoukko viivyttivät persialaisia 2 päivän ajan Thermopylain kapeassa solassa. Kun paikalliset tiedustelijat paljastivat sivustapolun, spartalaiset pitivät jälkijoukon ja kaatuivat. Xerxes astui tyhjennettyyn Ateenaan ja poltti temppeleitä Akropoliilla, mutta meriherruus oli yhä ratkaiseva. Salamiin salmessa Themistokles houkutteli persialaisen laivaston ahtaisiin vesiin, joissa kreikkalaiset trireemit, lyhyemmät ja ketterämmät, melosivat eteenpäin tehden peräkkäisiä törmäysiskuja. Persialaisten tappiot vakuuttivat Xerxeen vetämään pääosan joukoistaan pois. Seuraavana vuonna kreikkalaisten kaupunkivaltioiden liittouma kukisti jäljellä olevan persialaisen maajoukon Platajaiassa ja tuhosi sen varalaivaston Mykalessa. Persia piti imperiuminsa, mutta kertomus kääntyi. Pienet kansalaisyhteisöt pitivät maailman suurimman monarkian loitolla, moraalinen voitto, jota kreikkalaiset juhlivat sukupolvien ajan. Atenan arvovalta sotien jälkeen muutti Deloksen meriliiton, alun perin vapaaehtoisen liittouman, liittolaisilta kerätyillä veroilla rahoitetuksi merivallaksi. Kotona uudistukset olivat jo korvanneet klaanipolitiikan laitoksilla, jotka antoivat jokaiselle täysi-ikäiselle mieskansalaiselle äänen kansankokouksessa, paikat arpomalla valamiehistöihin ja vallan karkottaa mahdolliset tyrannit ostrakismilla. Valtiomies Perikleen aikana julkinen palkkaus salli köyhempienkin kansalaisten palvella neuvostossa ja soutaa laivastossa.
Laurionin kaivosten hopea ja liiton maksut rahoittivat julkista rakentamista, Parthenonin marmorista uudet pitkät muurit, jotka yhdistivät Ateenan sen satamaan, ja avarat stoat agoran ympärillä. Henkinen elämä kukoisti samoissa avoimissa tiloissa. Näytelmäkirjailijat kilpailivat tragedioilla, jotka tutkivat hybristä ja jumalallista oikeutta. Komediat pilkkasivat politiikkaa ja filosofeja. Herodotos keräsi suullisia todistuksia kaukaisista kansoista, kun nuorempi Thukydides muotoili tutkijamaisen, silminnäkijä todisteluun nojaavan historian kerronnan. Kuvanveistäjät hienosäätivät luonnollista asennetta ja anatomisia yksityiskohtia, matemaatikot muodollistivat geometrian, ja sofistit opettivat retoriikkaa kaikille, joilla oli varaa maksaa, jota Sokrates arvosteli, kyseenalaistaen torilla motiivit ja metodit. Demokratia ei ollut yleinen. Naiset, orjat ja pysyvästi asuvat ulkomaalaiset pysyivät ulkopuolella, silti järjestelmän tukeutuminen väittelyyn ja enemmistövaltaan jätti arkistoaineiston päätöksistä, kaiverruksista ja puheista, joka näyttää hallinnon tietoisena kansalaisprojektina eikä perittynä etuoikeutena. Ateenalainen ylivalta huolestutti Spartaa, jonka voima nojasi kurinalaisiin hopliitteihin ja heloottityövoimaan. Kun Korintti ja muut liittolaiset vaativat toimia, Sparta julisti sodan vuonna 431 ennen Kristusta. Ateena luotti muureihin ja laivastoon, toi viljaa samalla kun teki ryöstöretkiä Peloponnesokselle. Ahdas kaupunki sai Ruton, joka tappoi Perikleen ja 4% väestöstä. Silti sota laahusti eteenpäin vaihtelevien liittosuhteiden ja ideologisen propagandan läpi. Vuonna 415 ennen Kristusta Ateena käynnisti suuren sotaretken Sisiliaan etsiäkseen uusia tuloja. Retkikunta tuhoutui Syrakusassa ja persialaiset avustukset rahoittivat pian spartalaisen laivaston. Lysandroksen saarto Hellespontilla katkaisi Ateenan viljahuoltolinjat ja vuonna 404 ennen Kristusta Ateena antautui. Konflikti jätti kaikki suuret kaupunkivaltiot uupuneiksi, heidän rahastonsa tyhjiksi ja peltonsa kesannolle, raivaten tien syrjäiselle kuningaskunnalle asettaa uudet ehdot. Kun Filippos II nousi Makedonian valtaistuimelle vuonna 359 ennen Kristusta, hänen valtakuntansa oli puskuri etelän kreikkalaisten kaupunkien ja pohjoisen traakialaisten heimojen välissä. Filippos järjesti yhteiskunnan uudelleen vakinaisen armeijan ympärille, rahoitettuna kuninkaallisella puutavaran ja hopean hallinnalla. Jalkaväki harjoitteli tiheässä falangissa kantaen sarissaa, keihästä, joka oli 2 kertaa hopliitin keihään pituinen. Yhdessä seuralaisratsuväen kiilojen kanssa muodostelma kykeni pitämään ja lävistämään koordinoiduilla iskuilla. Insinöörit kehittivät vääntökatapultteja ja siirrettäviä piiritystorneja, jotka pystyivät murtamaan kivimuurit, joita oli aiemmin pidetty läpipääsemättöminä. Diplomaattisesti Filippos nai naapuridynastioihin, lahjoi kilpailijoita ja asemoitui Persiaan suuntautuvan pankreikkalaisen sotaretken johtajaksi. Kaironeiassa vuonna 338 ennen Kristusta hänen joukkonsa hajottivat Ateenan ja Theban liittolaisarmeijan, päättäen itsenäisten kaupunkivaltioiden väliset sodat. Korintin liitosta käsin hän komensi yhtenäistä kreikkalaista rintamaa, mutta salamurhaajan veitsi katkaisi hänen suunnittelemansa invaasion. Aleksanteri III, 20-vuotias, liikkui nopeasti. Vuonna 334 ennen Kristusta hän ylitti Hellesponton noin 45 000 sotilasta mukanaan, kävi Trojan legendaarisella paikalla ja voitti persialaiset satraapit Granikosjoella. Sitten hän pyyhkäisi etelään pitkin rannikkoa riistääkseen Persialta laivastotukikohdat. Saarikaupungin Tyyroksen piiritys edellytti kilometrin mittaisen pengertien rakentamista. 7 kuukauden jälkeen muurit sortuivat ja Välimeren portti kuului Makedonialle. Kruunattuna faaraoksi Egyptissä Aleksanteri perusti Aleksandrian Niilin suistoon, valiten sen ruutukaavan ja sataman. Kääntyessään itään hän kohtasi kuningas Dareios III Issoksessa vuonna 333 ennen Kristusta ja jälleen Gaugamelassa vuonna 331 ennen Kristusta. Molemmilla kerroilla persialainen hallitsija pakeni ja imperiumin komentorakenne romahti. Babylon, Suusa ja Persepolis avasivat aarrekammionsa. Persian tieverkosto ja satraappihallinto siirtyivät lähes koskemattomina makedonialaiseen valvontaan. Pysähtymisen sijaan Aleksanteri tavoitteli vakauttamista sulauttamalla. Hän otti palvelukseen iranilaista ratsuväkeä,
omaksui eräitä hovitapoja ja nai Baktriasta olevan Roksanen, järjestäen myöhemmin Susaassa joukkoavioliittoja makedonialaisten upseerien ja persialaisten aatelisten välille. Sotaretket työntyivät Hindukushin yli Punjabiin. Hydaspesjoella hän kukisti kuningas Poroksen ja kääntyi sitten vastahakoisesti takaisin, kun upseerit kieltäytyivät marssimasta Beasin tuolle puolen. Paluumarssi Gedrosian autiomaan halki vei enemmän henkiä kuin yksikään taistelu. Babylonissa Aleksanteri järjesti suunnitelmia Arabian tutkimusretkelle ja integroitujen sotilassiirtokuntien varalle, mutta kuume vei hänet vuonna 323 ennen Kristusta ennen toteutusta. Hän ei jättänyt täysi-ikäistä perillistä, vain velipuolen ja syntymättömän pojan, ja hänen komentajansa ottivat, mitä kykenivät. 40 vuotta kestänyt diadokkien välinen valtataistelu tiivistyi 3 kestävään monarkiaan. Nutrin betundraudu. Ptolemaiokset hallitsivat Egyptiä Aleksandriasta käsin, yhdistäen kreikkalaisen hallintokäytännön faraoniseen kuvastoon ja vieden viljaa yli Välimeren. Seleukidit perivät valtaosan Aasian alueista, perustivat uusia kaupunkeja Antiokiasta Ai-Khanoumiin ja julkaisivat kuninkaallisia julistuksia sekä kreikaksi että arameaksi. Antigonidit pitivät Makedonian ja vaikutusvallan Manner-Kreikassa sotilasvaruskuntien kautta. Pienemmät valtiot, Pergamon Vähä-Aasiassa, Baktria Oksosjoen tuolla puolen, täydensivät mosaiikin. Lähes jatkuvasta sodasta huolimatta hellenististä maailmaa yhdisti koinen kreikan kieli, joka helpotti kauppaa Adrianmereltä Indusjoelle. Filosofit kehittivät stoalaisuutta ja epikurolaisuutta ohjaamaan yksilöitä monikansallisissa yhteiskunnissa. Matemaatikot Aleksandriassa mittasivat maapallon ympärysmitan ja kokosivat geometrian. Kuvanveistäjät loivat dynaamisia muotoja kuten siivekäs voitto ja Laokoon ryhmä. Kuninkaallinen tuki kirjastoille, majakoille ja observatorioille muutti kaupungit tieteen ja taiteen laboratorioiksi. Poliittisesti pirstoutunut, mutta kulttuurisesti yhtenäistynyt, hellenistinen oikumeeni tuli kanavaksi, jossa kreikkalaiset ideat, persialainen hallinto, egyptiläinen tähtitiede ja mesopotamialainen matematiikka sekoittuivat ja jonka kautta Rooma ensi kertaa kohtasi laajemman itäisen maailman. Helleeninen aalto siis eteni vaiheissa, kansalaismilitiat pysäyttämässä imperiumin, demokratia saavuttamassa luovan huippunsa, keskinäissota heikentämässä mannermaata, makedonialainen armeija määrittämässä taktiikan uudelleen ja yksi komentaja kuljettamassa kreikan kieltä 3 maanosan yli. Seuraavissa valtioissa sulautuminen eikä valloitus osoittautui pysyväksi perinnöksi, laskien henkiset ja taloudelliset perustukset, jotka seuraava Välimeren suurvalta perisi ja muokkaisi. – 200 vuotta sen jälkeen, kun Aleksanterin veteraanit jättivät Induslaakson, uusi intialainen dynastia muovasi oman mannermittaisen järjestyksensä. Chandragupta Maurya, joka aloitti Magadhassa vähäisenä seikkailijana, syöksi vallasta Nandasuvun kuninkaan noin vuonna 322 ennen Kristusta. Strateginsa Chanakyan johdolla hän perusti Pataliputraan hovin, jonka puiset paaluvarustukset ulottuivat kauemmas kuin minkään kreikkalaisen kaupunkivaltion muurit. Tulot virtasivat maaverosta, jonka kuninkaalliset maanmittarit arvioivat kruunun monopoleista rautaan, suolaan ja sotanorsuihin sekä tullipuomeista runkoteillä, jotka levittäytyivät Gangesin tasangolle. Kun Seleukos ensimmäinen marssi itään palauttaakseen Aleksanterin valloitukset vuonna 305 ennen Kristusta, Chandragupta kohtasi hänet niin suurella armeijalla, että makedonialainen luovutti alueita rauhan vastineeksi, minkä sinetöivät avioliittoliitto ja lahja, jossa oli 500 haarniskoituja norsuja. Chandraguptan pojanpoika Ashoka peri tämän koneiston vuonna 268 ennen Kristusta ja käytti sitä valloittaakseen Kalingan, rannikkovaltion, joka oli kuulu kovapuustaan ja merimiehistään. Sotaretki onnistui, mutta se jätti taistelukentän täyteen ruumiita ja vankeja. Ashoka katsoi verilöylyä ja tunsi omien kirjoitustensa mukaan katumusta. Hän omaksui Dhamman, buddhalaisuudesta ammentavan, mutta kaikille uskonnoille suunnatun eettisen ohjelman ja julkisti sen pylväisiin ja kallioseinämiin hakattuna Afganistanista Etelä-Intiaan. Kansankielisillä prakriteilla kirjoitetut nämä käskykirjeet määräävät virkamiehiä suojelemaan luonnonvaraisia eläimiä, kaivamaan matkailijoille kaivoja ja ratkaisemaan oikeusjuttuja ilman hätäilyä tai julmuutta. Ne julistavat myös uskonnollista suvaitsevaisuutta.
Kaikki lahkot tavoittelevat itsehillintää, siksi muita lahkoja tulee kunnioittaa. Ashoka jatkoi verojen keräämistä ja rajojen vartioimista, mutta hänen Kalingan sodan jälkeinen politiikkansa siirtyi laajentumisesta moraaliseen vaikuttamiseen. Hän lähetti lähettiläitä Sri Lankaan ja Aleksandriaan, kutsui koolle munkkikokouksia ja rakennutti karavaanireittien varsille levähdyssuojia. Maurya valtakunnan runkovakoojista, maakirjoista ja seisovasta jalkaväestä pysyi ehjänä, mutta sen ohjaaja julisti nyt vanhurskaudella saavutetun valloituksen miekalla saavutettua ylevämmäksi. Ashokan kuoleman jälkeen vuonna 232 ennen Kristusta hovin fraktiot ja maakuntakuvernöörit irtautuivat, ja vuoteen 185 ennen Kristusta mennessä Maurya valtakunta oli hajonnut. Silti imperiumin ja eettisen kuninkuuden kaksoisperintö kummitteli intialaisessa poliittisessa ajattelussa vielä kauan sen jälkeen, kun pylväät olivat kaatuneet. Aasian vastakkaisessa päässä valtio, jota itäiset naapurit olivat aiemmin pitäneet puolibarbaarisena, viimeisteli sodankäynnin tieteen, jota oli hiottu sotivien valtioiden kaudella. Qin, joka nojasi pohjoisiin arokenttiin, oli jo omaksunut Shangyangin uudistukset, yhtäläispeltojärjestelmän, talonpoikaistalouksien yhteisvastuun, palkkiot sotilaille, jotka toivat vihollisen päitä, sekä maakirjakartoitukset, joiden ansiosta vilja kulkeutui suoraan asevarikoihin. Vuosien 230 ja 221 ennen Kristusta välillä kuningas Cheng hävitti 6 kilpailevaa kuningaskuntaa perättäisillä sotaretkillä ja julisti sitten itsensä Shihuangdiksi, ensimmäiseksi keisariksi. Lopetettuaan feodaaliset pirstoutumat hän jakoi valtakunnan komentopiireihin, joita johtivat palkatut virkamiehet ja joita kiertävät tarkastajat valvoivat. Poistaakseen alueelliset erot hän yhdenmukaisti pronssirahan, akselileveydet, painot, mitat ja jopa kirjoituksen, julkaisten uudet merkkimuodot, joita jokainen kirjuri osasi lukea. Kilometreittäin tampatun maan maanteitä suuntautui kohti pääkaupunkia Shanyangia, samalla kun pakkotyöjoukot yhdistivät aiemmat rajavallit ensimmäiseksi pitkäksi muuriksi pitkin pohjoista rajaa. Rinnakkainen kulttuuripolitiikka kohdistui toisinajatteluun. Yksityiset kappaleet aikakirjoista, jotka ylistivät entisiä dynastioita, määrättiin takavarikoitaviksi, jotkut ediktiä uhanneet oppineet teloitettiin, varoituksena siitä, että kilpailevien filosofioiden aikakausi oli päättynyt legalistiseen kuriin. Keisarin pysyvyyden jano ilmeni hänen haudassaan. Nykypäivän Xi'anin ulkopuolella lepää maahan haudattu kaupunki, jota vartioi tuhansia luonnollisen kokoisia terrakottasotilaita, joiden jokaisen kasvot on muotoiltu yhtä yksilöllisiksi kuin elävän alokkaan. Tällainen ylellisyys edellytti satokiintiöitä ja verotyökomennuksia, jotka kuormittivat tavallista kansaa. Kiertueella itäisissä maakunnissa vuonna 210 ennen Kristusta Shi Huangdi kuoli. 4 vuoden kuluessa kapinat kaatoivat dynastian. Silti sen luurankomainen perusrakenne, komentopiirihallinto, yhtenäinen kirjoitus, valtasuonimaiset tiet säilyi jokaisessa myöhemmässä kiinalaisessa valtakunnassa, todiste siitä, että instituutio voi elää pidempään kuin ideologia, joka sen loi. Kapinallisjohtaja Liu Bang valtasi pääkaupungin vuonna 206 ennen Kristusta ja keisarina Gao Tzu lievensi Qinin ankaruutta säilyttäen sen byrokratian. Seuraavien 4 vuosisadan aikana vain lyhyesti Anasta ja Wang Mangin keskeyttämänä Han-dynastia hallitsi väestöä, joka lähestyi 60 miljoonaa, sekä aluetta, joka ulottui Koreasta Pohjois-Vietnamin viidakoihin ja Tarimin altaan Dyynimereen. Keisari Wu, joka hallitsi vuodesta 141 vuoteen 87 ennen Kristusta, muutti puolustuksen ulospäin suuntautuvaksi voimapolitiikaksi. Hän rahoitti ratsuväen sotaretkiä, jotka murskasivat Xiongnu paimentolaiset, perusti sotilassiirtokuntia Gansuun ja avasi varuskuntia Heksin käytävän varrelle. Vuonna 138 ennen Kristusta hän lähetti lähetin Zhang Qianin etsimään liittolaisia Pamirin tuolle puolen. Zhang palasi 10 vuotta myöhemmin uutisineen Dayuanin korkeista hevosista ja baktrialaisista silkkimarkkinoista. Karavaanit pian pujottelivat keitaisiin, joissa Han virkamiehet leimasivat tullitauluja puisiin tunnuslaattoihin. Sama reitti kuljetti lasia, suitsuketta ja lopulta buddhalaisia munkkeja. Chang'an, Länsi-Hanin pääkaupunki, oli tämän silkkitien itäinen päätepiste,
Sen markkinat täyttyivät Keski-Aasian rypäleistä ja roomalaisesta lasiesineistöstä, sen arkistot paisuivat vasta keksitylle paperille kirjoitetuista veroluetteloista. Sisäpolitiikassa dynastia fuusioi legalistisen hallinnon konfutselaisen etiikan kanssa. Vuonna 124 ennen Kristusta perustettu keisarillinen yliopisto opetti 5 klassikkoa tuhansille opiskelijoille, jotka sitten suorittivat virkatutkintoja. Pronssiin, suolaan ja rautaan kohdistuvat monopolit rahoittivat hovirituaaleja ja rajaseutujen sotia. Seismografit ja vesikellot valvoivat maata ja taivasta. Lakatut arkut säilyttivät vainajat aatelisten haudoissa, samalla kun tähtitieteelliset muistiinpanot seurasivat elävien hyväksi komeettoja ja auringonpilkkuja. Ensimmäisellä vuosisadalla jälkeen Kristuksen kiinalainen silkki saavutti Syyrian satamat, joissa roomalaiset kirjoittajat murehtivat katoavaa jalometallia. Vastavuoroisesti Hanin annaalit kirjasivat Dachinista tulleen lähetystön, joka purjehti Helmijokea ylös vuonna 166 jälkeen Kristuksen. Vaihto oli epäsuoraa, mutta todellista, sitoen 2 imperiaalista maailmaa Aasian keskiosissa toisiinsa. Kauan ennen kuin Han suuntasivat länteen, ratsujousimiesten liittokunnat olivat oppineet verottamaan asutettuja naapureitaan ryöstöin, sopimuksin tai kauttakulkutullein. Modu Chanjun johtamat Xiongnu't rakensivat ensimmäisen tällaisen imperiumin Kiinan muurin pohjoispuolelle noin vuonna 209 ennen Kristusta, organisoiden klaanit vasempaan ja oikeaan siipeen ja kouluttaen ne harhauttamaan perääntymisellä, saartamaan ja sitten kylvämään vihollisten ylle nuolien sateen. Varhaiset Han keisarit, kykenemättä vastaamaan heidän liikkuvuuteensa, lähettivät prinsessoja ja vuosittaisia lahjoja silkistä ja viljasta. Keisari Wu käänsi asetelman, sarja talvihyökkäyksiä ajoi Xiongnu't pohjoiseen, hajotti konfederaation ja houkutteli kilpailevat heimot Hanin liittolaisiksi. Osa Xiongnuista siirtyi länteen kohti Aralin aroja, toiset asettuivat puolivassalleina Kiinan varsinaisille alueille. Tämä kuvio, sota, liittolaisuus, uudelleenasuttaminen loi mallin Kiinan ja paimentolaiskansojen suhteille 1000 vuoden ajaksi. Siellä missä Iranin ylänkö kohtaa Mesopotamian tasangon, Parthian Arshakidien suku nousi ratsujousi-miehistä, jotka olivat aikoinaan palvelleet Seleukidien lippujen alla. Toisen vuosisadan ennen Kristusta loppupuolella he olivat vallanneet Babylonin, omaksuneet arvonimen kuninkaiden kuningas ja hallinneet hellenisoituneiden kaupunkien ja iranilaisten klaanitilojen tilkkutäkkiä. Parthialaiset aateliset ratsastivat tarvittaessa, kantaen komposiittijousia ja harniskoituja ratsukeihäitä. Karhaessa vuonna 53 ennen Kristusta heidän ratsujousimieensä houkuttelivat suuremman roomalaisarmeijan avoimelle arolle ja tuhosivat sen kuuluisalla parthialaisella laukauksella tekeytyvä pako, jota seurasi olan yli ammuttu nuolisade. Silti heidän todellinen voimansa oli maantieteellinen. He istuivat itä-länsi karavaanitien solmukohdassa, verottaen Välimerelle matkalla olevaa silkkiä ja Hanin etuvartioihin suuntautuvaa jalometallia. Kreikka pysyi kaupunkilain kielenä, zoroastristiset tulitemppelit paloivat ylänköjen pyhäköissä ja Arshakidi-kuninkaat löivät kolikoita, joiden toisella puolella oli kreikankieliset kirjoitukset ja toisella puolella istuva jousella varustettu kuningas. Tässä kulttuurien verkossa tavarat liikkuivat varmemmin kuin armeijat, ja kauppiaat olivat varmimmat lähettiläät Rooman ja Kiinan välillä. Vanhan maailman sydämessä 3 suurta byrokraattista imperiumia, Maurya, Qinhan ja Parthia, oppi kukin sulauttamaan erilaiset kansat yhden fiskaalisen ja oikeudellisen holvin alle, samalla kun arojen konfederaatiot haastoivat jokaisen maanviljelysrajan. Ashokan pylväistä silkkitien välitysasemille, legalistisista säädöksistä parthialaisten karavaanitulleihin, Aasia hioi täydelliseksi mannerlaajuisen hallitsemisen taidon ja tavan vaihtaa ajatuksia aavikoiden ja vuorten yli. Se, mikä alkoi herruuden sotaretkistä, päättyi tieverkkoihin, kirjoituksiin ja uskontoihin, jotka kestivät pidempään kuin ne valtaistuimet, jotka ne rakensivat. Kun naarassuden kuviteltu ulvonta kaikui yhä tarinankertojien säkeissä, todellinen Rooma oli joukko majoja Tiberin mutkassa.
Ennen Kristusta 6. vuosisadan lopulle tultaessa sen kuninkaat olivat pystyttäneet kivimuurit, kuivattaneet soisen foorumin ja vetäneet kasvavan kaupungin ympärille pyhän rajan, Pomeriumin. Mutta viimeinen hallitsija, Tarquinius Superbus, hallitsi pelolla ja jätti karvaan maun. Vuonna 509 ennen Kristusta johtavat suvut karkottivat hänet ja julistivat, ettei kukaan olisi enää koskaan kuningas. Perinnöllisen ylivallan tilalle he asettivat vuosittain valittujen magistraattien kaksikon, konsulit, joista kummallakin oli veto-oikeus toisen päätöksiin. Heitä valvoi vanhinten senaatti sekä kansankokoukset, jotka saattoivat säätää lakeja ja langettaa tuomioita. Tasavalta syntyi vähemmän demokratiana kuin menettelyyn hillittynä oligarkiana, mutta sen koneisto osoittautui hämmästyttävän sitkeäksi. 2 vuosisadan ajan uusi valtio kävi peräkkäisiä sotia, jotka kutoivat Keski-Italian yhdeksi järjestelmäksi. Ensin käytiin taistelut naapurien latinalaiskaupunkien kanssa. Ne sovittiin sopimuksin, jotka laajensivat osittaista kansalaisoikeutta ja velvoittivat toimittamaan sotilaita Rooman sotiin. Seurasi 3 samnilaissotaa, julmat koitokset Apenniinien keskiosissa, jotka opettivat roomalaiskomentajille rakentamaan linnoitettuja teitä ja käyttämään joustavia manipula-legioonia vanhojen jäykkien hopliittimuodostelmien sijaan. Vuonna 280 ennen Kristusta Epeiroksen kuningas Pyrrhos ylitti Adrianmeren sotanorsujen kanssa puolustaakseen etelän kreikkalaiskaupunkisiirtokuntia. Hänen voittonsa maksoivat niin kalliisti, että Pyrrhoksen voitto merkitsi siitä lähtien voittoa, joka tuntuu tappiolta. Kun hän purjehti kotiin, Rooma nieli suuren Kreikan ja nousi niemimaan herraksi Arnolta Messinan salmeen. Ylivalta Italiassa veti Rooman laajempaan Välimeren maailmaan, ja siellä se kohtasi Karthagon. Tämän puunilaiskaupungin sotalaivat valvoivat kauppareittejä Espanjasta Sisiliaan, sen kauppiaat kävivät kauppaa hopealla, viljalla ja purppuravärillä, ja sen hallintoneuvosto palkkasi palkkasotureita kymmenittäin tuhansia. Vuonna 264 ennen Kristusta Messinaa koskenut kiista laukaisi ensimmäisen puunilaissodan. Merenkäynnissä kokematon Rooma kopioi haltuunsa saadun karthagolaisen Quincveremin, rakensi laivastoja sarjatuotantona ja muutti meritaistelut kelluviksi maataisteluiksi asentamalla Corvus-nimisiä noususiltoja. 23 uuvuttavan vuoden jälkeen Karthago luovutti Sisilian, Rooman ensimmäisen Ylinmeren provinssin, ja menetti pian epäonnistumisensa hinnaksi Sardinian ja Korsikan. Rauha kesti tuskin yhden sukupolven. Vuonna 218 ennen Kristusta Hannibal Barcas johti armeijan Espanjasta yli Alppien lumessa ja hiljaisuudessa ja saapui Italiaan sotanorsujen ja iberialaisen ratsuväen kera. Trebialla, Trasimenojärvellä ja lopulta Cannaessa hän tuhosi roomalaislegioonat saartotaktiikoilla, joita yhä opetellaan sotilasakatemioissa. Paniikki ravisteli tasavaltaa, mutta sen instituutiot pitivät. Senaatti kieltäytyi neuvotteluista, nosti uusia armeijoita ja omaksui Fabius Maximuksen viivytystaktiikan häiritä karthagolaisia, välttää ratkaisevaa kenttätaistelua, näännyttää heidät liittolaisista. Samaan aikaan Publius Cornelius Scipio, sittemmin lisänimeltään Africanus, siirsi sodan Espanjaan ja sieltä Afrikan kamaralle. Kun Hannibal kiirehti kotiin, Scipio voitti hänet samassa vuonna 202 ennen Kristusta ja riisui Karthagon imperiumistaan ja laivastostaan. Voitto jätti Rooman ylivertaiseksi, mutta levottomaksi. Espanjan ja Kreikan provinssit vaativat maaherroja, valtion kassa paisui sotakorvauksista ja iberialaisesta hopeasta. Veteraanit palasivat havaitakseen, että pienet maatilat oli nielaistu latifundioiksi, joita työstivät sotavangit. Yhteiskunnalliset jännitteet leimahtivat. Vuonna 133 ennen Kristusta tribuuni Tiberius Gracchus yritti jakaa uudelleen valtionmaat. Senaattorijoukko moukaroi hänet kuoliaaksi, avaten vuosisadan, jossa politiikka ja väkivalta sulautuivat. Hänen veljensä Gaius koki saman kohtalon. Gaius Marius, kansansuosiota tavoitellut kenraali, avasi legioonat maattomille ja palkitsi heidät saaliilla ja palstoilla valloitettua maata, takoen joukkojen ja päällikön välille henkilökohtaisen uskollisuuden valtion sijasta. Sisäiset yhteenotot repesivät Mariuksen ja patriisi Sullan välille. Sulla marssi Roomaan vuonna 82 ennen Kristusta, julkaisi proskriptioluettelot vihollisten teloittamiseksi ja hallitsi diktaattorina ennen kuin vetäytyi voitokkaana, mutta levottomana yksityiselämään.
Kuohunnasta nousi kunnianhimoisia patrooneja, jotka asettuivat pelastajiksi. Crassus murskasi Spartakuksen orjakapinan, mutta kuoli Partiassa. Pompeius karkotti merirosvot itäiseltä Välimereltä ja järjesti vähän Aasian uudelleen. Heidän kangerteleva liittonsa nousukiitoisen Julius Caesarin kanssa sinetöitynä ensimmäisessä triumviraatissa romahti, kun Caesarin Gallian valloitus toi hänelle rikkauksia ja hurjan uskollisen armeijan. Saatuaan käskyn hajottaa legioonansa hän ylitti Rubikonin vuonna 49 ennen Kristusta napakalla ilmoituksella arpa on heitetty. Sisällissota päättyi Farsaloksessa, kun Caesar löi Pompeiuksen, joka pakeni Egyptiin ja joutui surmatuksi rannalle. Caesar seurasi perässä, viipyi Kleopatran seurassa, uudisti kalenterin, laajensi senaattia ja otti vastaan arvonimen elinikäinen diktaattori. Monarkiaa pelkäävät senaattorit vastasivat tikarein maaliskuun iideinä vuonna 44 ennen Kristusta. Mies kaatui, kriisi ei. Tasavalta ja keisarivalta seisoivat nyt partaveitsen kahta puolta. Caesarin perillinen, nuori Gaius Octavius, pian Octavianus, liittoutui Marcus Antoniuksen ja Lepiduksen kanssa toisessa triumviraatissa, joka teki kostosta virallista. Proskriptiot rahoittivat heidän armeijoitaan. Filippissä he murskasivat Caesarin murhaajat. Lepidus vajosi merkityksettömyyteen, jättäen idän hallinnan Antoniukselle ja lännen Octavianukselle. Antoniuksen suhde Kleopatraan, nimeltä Kleopatra VII, säikäytti roomalaisen mielipiteen. Octavianus valtasi moraalisen ylemmyyden, kuvasi parin itämaisina itsevaltiaiksi ja voitti ratkaisevan meritaistelun Aktiossa vuonna 31 ennen Kristusta. Seuraavana vuonna Antonius ja Kleopatra kuolivat Aleksandriassa ja Octavianus palasi Roomaan ainoana voittajana. Kuningastittelin vaatimisen sijaan hän rakensi yksimielisyyden. Vuonna 27 ennen Kristusta senaatti antoi hänelle kunnianimen Augustus, kunnioitettu, sekä hallinnan valtakunnan avainprovinsseihin. Toinen järjestely vuonna 23 ennen Kristusta myönsi elinikäisen kansantribuunin vallan ja ylipäällikkyyden ilman kiihottavaa kuninkaan arvonimeä. Augustus ammattimaisti legioonat määrätyillä palveluskausilla ja perintöverolla rahoitetuilla eläkkeillä, perusti pretoriaanikaartin suojelemaan hallitsijaa ja ajan mittaan tekemään ja kaatamaan keisareita ja käynnisti rakennusohjelmat, jotka hänen kerskuntonsa mukaan muuttivat tiilestä rakennetun kaupungin marmoriksi. Runoilijat tervehtivät uutta kultaista aikaa. Vergilius jäljitti Rooman kohtalon trojalaisesta Aineaksesta. Livius kirjoitti historian, joka ylisti kansalaiskuntoa. Horatius lupasi pronssia kestävämmät muistomerkit, mutta Augustus myös turvasi rajat. Roomalaiset kotkat etenivät Tonavalle ja myöhemmin Elbelle, samalla kun asiakaskuningaskunnista koottu puskurivyöhyke suojasi Syyriaa partialaisen ratsuväen iskuilta. Hänen huolellisesti rakennettu valtajärjestelmänsä kesti, ja 2 vuosisadan ajan Välimerta hallitsi se, mitä myöhemmät historioitsijat kutsuivat Rooman rauhaksi. Tiet viilsivät suoria linjoja Milviuksen sillalta Skotlantiin ja Niilin koskille, ja ratsulähetit partioivat niitä, kuljettaen sanoman 100 kilometriä päivässä. Akveduktit kurottuivat yli laaksojen ja toivat puhdasta vettä tiheisiin kaupunkeihin. Amfiteatterit ja kylpylät muokkasivat vapaa-ajan yhtenäiseksi Lusitaniasta Kappadokiaan. Latina oli lain ja hallinnon kieli lännessä, kreikka kaupan ja oppineisuuden yhteinen kieli idässä. Provinssieliitti lähetti poikansa opiskelemaan retoriikkaa Roomaan, istui paikallisneuvostoissa ja nousi senaattoriarvoon, kietoen valtakunnan ja kunnianhimon yhteen. Kansalaisoikeus, joka oli kerran mustasukkaisesti varjeltu syntyoikeus, laajeni ensin italialaisliittolaisille, sitten legioonien veteraaneille ja lopulta Karakallan aikana vuonna 212 jälkeen Kristuksen lähes jokaiselle vapaalle asukkaalle taloudellinen yhtä lailla kuin aatteellinen teko, joka yleisti roomalaisen identiteetin. Kauppakaravaanit toivat pippuria ja silkkiä Ostian markkinoille. Viljalaivastot kulkivat Aleksandriasta ruokkimaan 1 000 000 suuta, espanjalainen oliiviöljy ja gallialainen viini täyttivät amforat, joita pinottiin varastoihin Tiberin varrelle. Keisarikultti tarjosi kansalaisuskonnon rituaalin, joka ylitti kansojen omat jumalat. Keisarin suojelushengen puolesta uhraaminen vahvisti paikan laajassa yhteisvaltiossa.
Legioonat pitivät rintamaa Reinillä ja Eufratilla, niiden leirien ympärille kasvoi tulevia eurooppalaisia kaupunkeja, ja veteraanit saivat viljelysmaata, joka latinalaisti rajoja. Oikeusoppineet tiivistivät vuosisatojen käytännöt sopimuksen, omistuksen ja henkilöaseman periaatteiksi, jotka muovasivat oikeusoppia vielä kauan Rooman kaatumisen jälkeen. Silti valtakunta kantoi keskipäivässäänkin illan siemenet, kalliit rajaseutujen sodat, perimyskriisit ja provinsseissa kasvava itsehallinto, niistä lisää myöhemmin. Aikakaudella kuninkaitten karkotuksesta keisarien vakiintuneeseen valtaan Rooma kokeili hallitsemisen kaikkia muotoja, monarkia hylättiin, tasavalta improvisoitiin, diktatuuri kompuroi ja prinsipaatti hioutui, samalla kun se sitoi Välimeren yhteen teiden, lakien ja kertomusten verkolla, joka näkyy yhä säilyneiden siltojen kivissä ja nykykielen rytmeissä. Ajanlaskumme ensimmäisinä vuosisatoina suuria vallankeskuksia kukoisti kaukana Rooman marmorisista foorumeista tai Kiinan muurein ympäröidyistä pääkaupungeista valtakuntia, jotka liittivät kokonaisia alueita toisiinsa, loivat uusia taidesuuntauksia ja kuljettivat ideoita yli vuorten ja merien. Hindukusin pohjoispuolella Kusaanien valtakunta nousi aiempien paimentolaisliittoumien raunioista. Sen toinen hallitsija Vima-Kadphises löi kultarahoja, joissa oli sekä kreikkalaisia kirjaimia että Sivan kuva, merkkinä siitä kuinka luontevasti tämä imperiumi sekoitti kulttuureja silkkiteiden varrella. Kaniskan hallitessa toisen vuosisadan alkupuolella jälkeen Kristuksen karavaanika-kaupungit kuten Taksila ja Peshawar kihisivät iranilaisista kauppiaista, roomalaisesta lasitavarasta ja kiinalaisista silkeistä. Kaniskan hovi suosi sanskritiksi ja gandhariksi kirjoittavia buddhalaismunkkeja, lähettäen lähetyssaarnaajia, jotka kantoivat mukanaan siirrettäviä pyhäinjäännöslippaita aina Keski-Aasiaan saakka. Yksi hänen stuupoistaan, Peshawarin kaniska Mahavihara, kohosi maineen mukaan korkeammaksi kuin yksikään Kiinan pagodi ja muuttui mehiläispesäksi pyhiin vaeltajille, jotka käänsivät pyhiä tekstejä uusille kielille. Yhdistämällä Aron ratsuväen, iranilaisen hallinnon ja intialaiset uskonnot kusaanit muuttivat Ylä-Induksen saranaksi Etelä- ja Keski-Aasian välille. Atlantin toisella puolella Meksikon keskiosan korkealla altaalla Teotihuacan nousi ensimmäisen vuosisadan jälkeen Kristuksen tienoilla Mesoamerikan ensimmäiseksi todelliseksi metropoliksi. Sen pääkatu, jota myöhemmin kutsuttiin kuolleiden tieksi, ulottui 2 kilometrin pituisena ja sen varrelle nousivat auringolle ja kuulle omistetut pyramidit. Asukkaat elivät asuntokortteleissa, joita koristivat freskot höyhenkäärmeistä ja hämähäkkiapinoista. Obsidiaanipajat toimittivat teriä, joita vaihdettiin satojen kilometrien päässä. Yksikään kuninkaallinen hauta ei nimeä yksittäistä hallitsijaa, mikä vihjaa, että valta saattoi nojata sukujen yhteisneuvostoihin kuninkaan sijaan. Teotihuacanin armeijat marssivat silti kauas. Maalatut sotaperhoset näkyvät kaukaisen Tikalin majakaupungin steloissa, todisteena siitä, että Teotihuacanin sotilaat olivat aikoinaan kaataneet paikallisia dynastioita ja asettaneet valtaan heille myötämielisiä perillisiä. Kun suuren kaupungin palatsit paloivat 6. vuosisadalla jälkeen Kristuksen, pakolaiset levittivät sen arkkitehtonisia tyylejä, talud tablero, julkisivun ja ohutoranssisen keramiikan koko Meksikon ylängölle, mikä varmisti, että sen kulttuurinen jälkiloiste kesti sen poliittista elämää paljon pidempään. Trooppisilla alamailla Teotihuacanin itäpuolella majaruhtinaat kaiversivat kalkkikiveen dynastisia ylpeyden ilmauksia paikoissa, kuten El Mirador ja Calakmul. 3. vuosisadalle jälkeen Kristuksen tultaessa kirjurit, jotka merkitsivät muistiin kuninkaallisia syntymiä ja taisteluja, olivat viimeistelleet 20-kantaisen kalenterin, jossa 365 päivän aurinkojakso nivoutui 260 päivän rituaalilaskentaan. Astronomiapapit seurasivat Venuksen kulkua aamu- ja iltataivaalla, ajoittain sodat planeetan heliakkiseen nousuun. Kivikentät kaikuivat kumipallojen töminästä rituaalipeleissä, jotka dramatisoivat kosmista uudistumista. Kaupunkivaltiot yhdistyivät harvoin pitkäksi aikaa, sen sijaan ne sepittivät vaihtuvia liittoumia, jotka sinetöitiin kuninkaallisilla avioliitoilla, ja jokainen voitto kaiverrettiin steloihin täsmällisin pitkä lasku päivämäärin, jotta nykyiset epigrafistit voivat lukea heidän historiansa päivä päivältä.
vuoden 800 jälkeen Kristuksen jälkeen koettu kuivuus rasitti näitä kuningaskuntia, mutta varhaisella klassisella kaudella heidän holvatuista kivistä rakennetut temppelinsä ja puunkuoripaperiset kirjansa olivat kokeiluja siitä, kuinka monimutkaiseksi sademetsän sivistys saattoi kehittyä. Kauas idässä Etiopian pohjoisen kivisellä ylängöllä kukoisti Aksumin kuningaskunta. Kamelikaravaanit lastinaan norsunluuta, suitsuketta ja lasihelmiä laskeutuivat sen vuoristosolia myöten Punaisen meren Aduliksen satamaan, jossa kreikkaa puhuvat kauppiaat kävivät kauppaa lastista, joka oli matkalla Rooman Egyptiin ja Persian lahdelle. Aksumin kuninkaat löivät kultaisia ja hopeisia kolikoita, ensin pakanallisin kiekko- ja puolikuuaihein, myöhemmin ristein sen jälkeen, kun kuningas Ezana omaksui kristinuskon 4. vuosisadalla jälkeen Kristuksen. Yhdestä graniittilohkareesta veistetyt stelaat merkitsivät kuninkaallisia hautoja, ja jotkin kohosivat 30 metrin korkuisiksi ennen kuin maanjäristys ja aika ne kaatoivat. Halliten sekä ylängön maataloutta että rannikon kauttakulkusatamia, Aksum toimi välittäjänä Välimeren maailman ja Intian monsuunireittien välillä, osoittaen, että Saharan eteläpuolinen Afrikka osallistui tarmokkaasti myöhäisantiikin kaupankäyntiin ja uskontoihin. Kun Aksum yhdisti meret, Gupta-dynastia johti klassista aikakautta Intian niemimaalla. Noin vuonna 320 jälkeen Kristuksen Chandragupta ensimmäinen nai Gangesin Tasangon mahtavaan Lichavi-sukuun ja alkoi kutsua itseään kuninkaiden suureksi kuninkaaksi. Hän hallitsi Pataliputrasta, jossa puiset paalutukset olivat muinoin suojanneet Maurya-hoveja. Nyt tiiliset vallimuurit vartioivat puutarhoja, luostareita ja kuninkaallista rahapajaa, joka sylki ulos hopeisia denaareja varhaisempiin indokreikkalaisiin lyönteihin pohjautuen. Hänen poikansa Samudragupta, jota myöhemmät piirtokirjoitukset muistavat runokuninkaana, kampanjoi alas itärannikkoa, ottaen vastaan veronmaksuja sekä metsäpäälliköiltä että saarikuninkailta. Sen sijaan, että hän olisi liittänyt jokaisen alueen itseensä, hän palautti paikalliset hallitsijat vasalleiksi ja punoi uskollisuuden rituaalisen hierarkian kautta, eikä pysyvien varuskuntien avulla. Kulttuurinen suojelu nousi uusiin korkeuksiin Chandragupta toisen aikana, jonka hallituskausi avasi 4. vuosisadan viimeiset vuosikymmenet. Delhin lähellä takotut rautapylväät vastustivat korroosiota vuosisatojen ajan, metallurgisen taidon mainos, joka oli tasoltaan antiikin maailman parhaiden veroinen. Sanskritinkielinen kirjallisuus kukoisti hoveissa. Näytelmäkirjailija Kalidasa sommitteli draamoja, joiden sankarit samoilivat sekä Himalajan huipuilla että taivaan maailmoissa, ja asetti esteettiset mittapuut 1000 vuoden ajaksi. Ujjainin matemaatikot käsittelivät nollaa numerona, kehittivät menetelmiä neliöjuuriin ja laskivat piin arvoa tarkkuudella, joka kilpaili hellenististen arvioiden kanssa. Astronomi Aryabhata esitti, että maa pyörii akselinsa ympäri ja selitti pimennykset taivaankappaleiden varjoilla, ei myyttisten lohikäärmeiden tekosilla. Nalandan buddhalaisluostarit laajenivat asuntolayliopistoksi, joka veti puoleensa opiskelijoita Sri Lankasta, Jaavalta ja kaukaisesta Kiinasta. Silti Guptat itse kallistuivat elpyneen hindulaisen synteesin puoleen. Kivitemppelit kehittyivät puisista esikuvista sikharoiksi, kohoaviksi torneiksi, jotka symboloivat pyhiä vuoria, samalla kun kuvanveistäjät kaiversivat hiekkakivipaneeleihin kohtauksia Krishnasta kohottamassa Govardhanin kukkulaa tai Sivasta tanssimassa kosmista kiertoa. Pyhiin vaeltajat, jotka kiersivät temppelikäytävää, näkivät tarinat järjestyksessä visuaalisen pyhän kirjan, joka oli yhtä lailla maallikoiden kuin oppineidenkin ulottuvilla. Poliittinen vakaus salli käsityöläisten erikoistua, silkin kutojia Bengalissa, taitavia norsunluun veistäjiä Mathurassa, kultaseppiä Malvassa. Killat vahvistivat palkat, keräsivät maksuja yhteisöllisille pyhäköille ja löivät toisinaan omia kuparirahojaan. Pitkän matkan kauppiaat, jotka kulkivat Guptojen tulliasemien kautta, kantoivat mukanaan sanskritinkielisiä oppaita mitoista ja laskennosta, levittäen kymmenjärjestelmän merkintätapaa kauppaverkostoihin, jotka ulottuivat Kaakkois-Aasiaan, missä Gupta-vaikutteisia kirjoitusasuja näkyy varhaisissa kambodsalaisissa steloissa. Silti tämäkin kultainen järjestys joutui koetuksille. Myöhäisellä 5. vuosisadalla jälkeen Kristuksen hunojen ryöstöretket puhkaisivat luoteisrajan, kaataen maakuntakuvernöörejä ja kuihduttaen valtion kassaa. Paikalliset ruhtinaat palauttivat autonomiansa.
brahmaanitemppeleille annetut maalahjoitukset rapauttivat veropohjaa, kastelukanavat liettyivät ilman keskitettyä valvontaa. Silti Guptojen aikana taotut tieteelliset ja taiteelliset kaanonit säilyivät. Gupta-tyyliset veistokset kulkivat munkkien mukana Jaavalle ja kauppiaiden mukana Thaimaahan. Sanskrit pysyi tieteen ja diplomatian kielenä kautta Etelä- ja Kaakkois-Aasian kauan sen jälkeen, kun Guptojen hovien äänet vaikenivat. Välimeren maailman ulkopuolella keisarilliset mosaiikit saivat siis omaleimaisia muotoja. Kusaanien synkretismi Silkkitien varrella, mesoamerikkalainen kaupunkisuunnittelu Teotihuacanissa, majojen kuninkaiden ja tähdistöjen kronikat, aksumilaisten kolikot soimassa kahden meren rannoilla ja Guptojen hallintoalueet, joissa runous ja algebra jakoivat saman kuninkaallisen sinetin. Kukin punoi alueelliset säikeensä antiikin laajempaan kankaaseen, osoittaen, että edistynyt kaupunkielämä, pitkän matkan vaihdanta ja tieteellisen oivalluksen purkaukset olivat globaaleja ilmiöitä, eivät minkään yksittäisen meren tai imperiumin yksinomaista omaisuutta. Sassanidien Persia nousi esiin vuonna 224 jälkeen Kristuksen, kun Persiksen maakunnasta tullut mahtimies Ardashir kukisti viimeisen Arsakidikuninkaan ja herätti henkiin Ahemenidien loiston muistot. Hänen poikansa Shapur I syöksyi salamahyökkäyksin länteen, vyörytti Rooman linnoituksia Eufratilla, valtasi Antiokian ja otti vuonna 260 jälkeen Kristuksen keisari Valerianuksen elävänä ensimmäinen ja ainoa kerta, kun roomalainen hallitsija marssi persialaisten vangiksi. Naqsh-e-Rustamissa olevat kaiverusreliefit näyttävät yhä polvistuneen vangin, kun persialaiset aateliset katsovat vakavassa hiljaisuudessa. Lunnattomaksi jäänyt voitto julisti, että valta Lähi-idässä oli siirtynyt. Myöhemmät shaahit sijoittivat varoja Sasan-nimisiin muurien suojaamiin rajakaupunkeihin, Tigriksen kanaviin ja virkakoneistoon, joka kirjasi maalahjoitukset nahkakääröihin ja sinetöi ne hopeisin sinetein. Kavad ensimmäisen ja hänen mahtavan poikansa Khusrau ensimmäisen aikana valtakunta saavutti byrokraattisen huippunsa. Veromittaajat arvioivat jokaisen palstan, ratsumiehet nostivat valtion muona-annoksensa ja Jundishapurin akatemian lääkärit käänsivät kreikkalaisia lääketieteellisiä tekstejä keskipersiaksi. 4 vuosisadan ajan Rooman Persian rajaseutu hiljeni vain lyhyiden aselevojen ajaksi. Anastasioksen sota alkoi vuonna 502 jälkeen Kristuksen, Iberian sota vuonna 526 jälkeen Kristuksen, niin kutsuttu pitkä sota kiihtyi vuonna 572 jälkeen Kristuksen ja uuvutti molempia valtakuntia 6 vuosikymmenen ajan. Kun Khusrau II miehitti Egyptin ja leiriytyi Konstantinopolin muurien näköetäisyydelle vuonna 626 jälkeen Kristuksen, ajatus ahemenidisen maailman palautumisesta näytti mahdolliselta. Silti Shahin nostoväki oli venytetty äärimmilleen ja hänen hovinsa repaleinen klikkien takia. Keisari Herakleios vastahyökkäsi Armenian kautta, ryösti Ktesifonin esikaupungit ja pakotti Persian vuonna 628 jälkeen Kristuksen luopumaan saavutuksistaan. Voittajaa ei ollut, joka olisi voinut juhlia. Persian valtionkassa oli tyhjä, sen provinsseissa kyti tuhon jälki, Rooman nostoväki oli uupunut ja sen viljalaivat poissa. 2 suurvaltaa oli jauhanut toisensa raunioiksi uuden arabialaisen uskon kynnyksellä, jota kumpikaan ei vielä nähnyt. Sillä aikaa kun Persia ja Rooma vaihtoivat piirityksiä, Kiina halkesi 3 kilpailevaan valtioon. Han-suvun viimeinen hallitsija luopui kruunusta vuonna 220 jälkeen Kristuksen, jättäen kenraalit kruunaamaan itsensä. Cao Wei hallitsi pohjoista Luoyangista, Shuhan piti hallussaan Sichuanin allasta ja itäinen Wu komensi Yangtsen alajuoksua. Punaisilla jyrkänteillä ja Jilingissä käydyt taistelut ratkaisivat vähän. Yhteen kootut armeijat tukeutuivat toistojalkajousiin ja sarjatuotettuihin rautamiekkoihin, mutta maantiede ja jokien esteet pitkittivät pattia. Siviilielämässä keksinnöt vauhdittuivat, insinöörit sääntelivät Keltaisenjoen sulkuluukkuja, mekaanikot paransivat masuuneihin tarkoitettuja mäntäpalkeita ja oppineet kokosivat lääkeainekaavoja pulssin kaanoniin.
Paperi, joka oli kerran hovin ylellisyystuote, levisi paikallishallintoon, korvasi raskaat bambusäleet ja kiihdytti kirjanpitoa. Puolen vuosisadan liikehdinnän jälkeen pohjoinen valtakunta nieli kilpailijansa ja perusti lyhytikäisen djinnin, mutta kolmijaon valtakamppailun muisto, kuolemattomaksi tehtynä eepoksessa, 3 valtakunnan romaani, eli kaikkia dynastioita pidempään. Välimeren länsirannalla kyti toinen muutos. Tetrarkian balkanilaisen upseerin poika Konstantinus marssi Jorkista läpi Gallian ja Italian vuonna 312 jälkeen Kristuksen. Milvianuksen sillalla hän taisteli symbolin alla, jonka hän tulkitsi Kristuksen monogrammiksi, ja voitti läntisen imperiumin hallinnan. Vuoteen 324 jälkeen Kristuksen mennessä hän hallitsi yksin. Milanon edikti laillisti kristinuskon, ja keisarilliset tuet kohottivat basilikoita kukistettujen pakanallisten temppelien kylkeen. Piispat kokoontuivat Nikeaan vuonna 325 jälkeen Kristuksen sopimaan opista keisarin suojeluksessa, luoden ennakkotapauksen, jossa teologinen yhtenäisyys tuki valtion koossa pysymistä. Konstantinus perusti Bosporin rannalle uuden pääkaupungin Konstantinopolin ympäröisen Theodosioksen muureilla ja miehitti sen senaatin itäisillä maanomistajilla, merkiksi siitä, että keisarillinen painopiste oli siirtynyt Rooman vanhasta foorumista Euroopan ja Aasian väliseen puolustettavaan kaupalliseen risteykseen. Mustanmeren pohjoispuolisilla aroilla ratsujousimiehet, joita myöhemmin kutsuttiin hunneiksi, vyöryivät länteen vuoden 370 jälkeen Kristuksen jälkeen, ylittivät jäätyneen Volgan ja hajottivat alanit ja gootit edeltään. Pakolaiset painautuivat Tonavan rajalinjaa vasten, anoen pääsyä Rooman puolelle. Kun viranomaiset sotkivat heidän asuttamisensa, tulokkaat nousivat kapinaan ja tuhosivat keisari Valensin Adrianopolissa vuonna 378 jälkeen Kristuksen. Hunit itse eivät asettuneet, he ryöstivät, verottivat, jatkoivat matkaa. Attilan johdolla he kiristivät kultaa molemmilta Rooman hoveilta ja ratsastivat aina Orleansiin, missä liittouman joukot pysäyttivät heidät Katalaunien kentillä vuonna 451 jälkeen Kristuksen. Attilan kuolema hajotti heidän liittokuntansa, mutta vahinko oli tehty, raja-alueiden kansat aseistuivat, keisarilliset virkamiehet värväsivät barbaarisotapäälliköitä ja vanha Reinin Tonavan raja kutistui pelkäksi pergamentille piirretyksi viivaksi. Rooman läntinen puolisko, jota verovajeet ja palatsikaappaukset olivat jo kiristäneet, purkautui nopeasti näiden järkytysten jälkeen. Germaaniset liittolaiset asettuivat provinssirajojen sisään foederatteina, nimellisiä liittolaisia, mutta tosiasiassa omapäisiä. Vuonna 406 jälkeen Kristuksen vandaalit ja alanit ylittivät jäätyneen Reinin. Vuoteen 429 jälkeen Kristuksen mennessä vandaalit olivat purjehtineet Pohjois-Afrikkaan ja vallanneet Karthagon Rooman viljahuollon elinhermon. Rooma kesti ensimmäisen ryöstönsä 8 vuosisataan, kun visigoottien kuningas Alaric marssi Salarian portista sisään vuonna 410 jälkeen Kristuksen. Toinen seurasi vuonna 455 jälkeen Kristuksen vandaalien toimesta. Keisarillinen valta purkautui aluekomentoihin. Galliassa kenraali Aetius tasapainotti visigootteja frankkeja vastaan. Italiassa magister militum Ricimer teki ja purki nukkekeisareita senaattorisuvuista. Veroasiakirjat kutistuivat silpuksi, rahapajat huononsivat hopeista silikuaa, raja-alueiden piispat muuntuivat kaupunkien suojelijoiksi, jakamaan apua sinne, minne veronkantajat eivät enää yltäneet. Vuonna 476 jälkeen Kristuksen germaaninen upseeri Odoaker syöksi vallasta Romulus Augustuluksen teini-ikäisen keulahahmon ja lähetti keisarilliset valtiomerkit Konstantinopoliin. Tapahtumaa on pitkään pidetty Länsi-Rooman valtakunnan luhistumisena, mutta monet roomalaiset tottumukset jäivät eloon. Tuomioistuimet siteerasivat yhä keisarillisia lakikokoelmia, villat puristivat yhä oliiviöljyä kampanjassa ja itäinen keisari myönsi yhä arvonimiä italialaisille hallitsijoille. Se, mikä katosi, oli verovaroilla ylläpidetty ammattiarmeija, kyky korjata akvedukteja maakuntien halki ja vakaumus Augustuksen ajoista jaettu, että yksi ainoa hallitsija voisi taata Välimeren järjestyksen. Persialaisten sisällissotien riisutuista palatseista italialaisiin foorumeihin, joita vartioivat goottikaartit,
Myöhäinen antiikki päättyi myrskyissä, jotka kaatoivat valtaistuimia, mutta siirsivät taitoja. Sassanidien ratsuväen harjoitukset vaikuttivat arabien sotajoukkoihin. Kiinalainen paperi saapui Samarkandiin ja ajan mittaan Bagdadiin. Roomalaiset tiet ohjasivat Langobardien vaelluksia. Klassinen maailma ei päättynyt. Se järjestäytyi uudelleen uusien lippujen alle, kunkin periessä sirpaleita vanhemmasta, laajemmasta kokonaisuudesta. Välimeren maailman itäisessä puoliskossa Konstantinopoli seisoi Theodosioksen kaksoismuurien suojissa, kupoleiden ja pylväskäytävien kaupunki, joka piti Rooman aatteen elossa vielä kauan sen jälkeen, kun legioonat olivat kadonneet Britanniasta ja Galliasta. Kreikka kaikui kaduilla nyt latinaa vahvemmin, mutta keisarilliset asetukset kantoivat yhä juhlavaa ilmausta Imperator Caesar. Justinianus, joka hallitsi vuosina 527 jälkeen Kristuksen ja 565 jälkeen Kristuksen, uneksi koko perinnön palauttamisesta. Hänen kenraalinsa Belisarios valtasi takaisin Pohjois-Afrikan ja Italian, samalla kun insinöörit kohottivat Hagia Sofian, jonka kohoavaa holvia valaisivat öljylamppujen ketjut, valon välkkyessä kultaisilla mosaiikeilla. Justinianuksen lainoppineet kokosivat vuosisatojen säädökset ja ennakkotapaukset teokseksi nimeltä Corpus Iuris Civilis, vakiinnuttaen roomalaisen oikeuden tulevaisuutta varten, joka ei enää olisi roomalainen. Idempänä, Eufratin tuolla puolen, Sasanidien Persia vaali samaa kunnianhimoa peilikuvana. Kaksoispääkaupungeistaan Ktesifonista ja Seleukeiasta shaahit johtivat sukunsa Kyrokseen ja Dareijoon, ylläpitäen zoroastrilaisia tulitemppeleitä ja silkasta ja hopeasta jäykkää hovietikettiä. Khusrau I uudisti verotuksen, suojeli lääkäreitä Gundishapurissa ja tarkasti rajalinnoitukset, jotka vartioivat Syyrian aavikkoa. Imperiumien väliin jäi raja, jota rytmittivät savitiiliset linnakkeet, karavaanien tullipuomit ja puskurivaltakunnat, jotka vaihtoivat omistajaa aina kun aselepo päättyi. Viimeinen yhteentörmäys alkoi vuonna 602 jälkeen Kristuksen. Kun Byzantin keisari Maurikios murhattiin palatsivallan kaappauksessa, Khusrau II, väittäen kostavansa liittolaisensa puolesta, lähetti armeijoita, jotka vyöryivät Syyriaan, Egyptiin ja suureen osaan Anatoliaa. Persialaiset tunnusliput liehuivat Konstantinopolin maamuurien näkyvissä. Tosi risti kannettiin pois Jerusalemista. Keisari Herakleios vastasi talvimarssilla Armenian halki, iskien syvälle persialaisten selustaan. Joulukuussa vuonna 627 jälkeen Kristuksen hänen kolonnansa kohtasivat Sasanidien sotajoukon muinaisen Niniven raunioiden luona ja murskasivat sen. Khusrau syöstiin pian vallasta. Uupuneet diplomaatit palauttivat vanhat rajat, mutta kumpikaan valtakunta ei enää toipunut entiseen voimaansa. Pellot jäivät kylvämättä, kirstut olivat tyhjät, ja rajavaruskunnat olivat vain haaleita varjoja niistä armeijoista, jotka olivat aikanaan marssineet Kotkan ja Leijonan alla. Niiden arpeutuneiden provinssien eteläpuolella Arabian niemimaalla virisi toisenlainen kuohunta. Kauppakaupunki Mekassa Muhammed ibn Abdallah alkoi, noin vuonna 610 jälkeen Kristuksen, lausua säkeitä, joita hän julisti yhden Jumalan ilmoituksiksi. Hänen sanomansa haastoi heimojen epäjumalat ja varoitti viimeisestä tuomiosta, joka sitoi koko ihmiskuntaa. Vuosien vastustuksen jälkeen pieni yhteisö muutti pohjoiseen Jathribiin, pian Medinaan, vuonna 622 jälkeen Kristuksen, mikä merkitsi islamilaisen ajanlaskun ensimmäistä vuotta. Siellä Muhammed muovasi valtiomuodon, joka yhdisti profetian ja hallinnon, klaanikiistojen sovittelun, markkinoiden sääntelyn ja yhteisen puolustuksen, joka vannottiin yhden uskon alle. Voitot Badrissa ja kaivannon taistelussa vahvistivat seuraajille, että Jumala johdatti heidän asiaansa. Liittoutumat ja kääntymykset levisivät halki Arabian, kunnes vuonna 630 jälkeen Kristuksen Muhammed palasi Mekkaan ja puhdisti Kaaban kuvista. Hän kuoli vuonna 632 jälkeen Kristuksen, mutta uusi yhteisö ei hajonnut. Ensimmäiseksi kalifiksi valittu Abu Bakr tukahdutti irtautumisliikkeet Arabian sisällä, hänen seuraajansa Umar suuntasi levottomat heimojen voimat ulospäin. Ratsumiehet, jotka olivat ennen ryöstäneet autiomaakarvaaneja, etenivät nyt kurinalaisissa kolonneissa kohti suurten imperiumien rapistuvia rajavartioasemia.
Vuonna 636 jälkeen Kristuksen Byzantin kenttäjoukot romahtivat Jarmukin rotkolla. Vuonna 637 jälkeen Kristuksen Sasanidien linja murtui Kadisiassa ja Ktesifon antautui muutamassa kuukaudessa. Vuoteen 642 jälkeen Kristuksen mennessä Välimeren vilja aitta Egypti hyväksyi muslimivallan vain vähäisellä vastarinnalla uupuneilta varuskunniltaan. Kalifit määräsivät ei-muslimeille kevyen henkiveron, turvasivat kastelukanavat ja jättivät paikalliset virkamiehet paikoilleen, varmistaen, että sadot virtasivat ja kaupungit vaurastuivat uusien lippujen alla. Yhden sukupolven kuluessa alueet, joita Augustus ja Khusrau olivat kamppailleet vartioida, tunnustivat nyt Medinan ja pian myös Damaskoksen vallan. Kreikankieliset ja syyriankieliset kirjurit kopioivat veroluetteloita arabikuvernööreille. Zoroastrilaiset virkamiehet pitivät tilejä keskipersiaksi uusille isännille, jotka aluksi yhä puhuivat aavikkoarabiaa ja kirjoittivat sopimuksia Mekan kulmikkaalla kirjoituksella. Silti muutos ulottui hallintoa syvemmälle. Niilin suistosta, Kaukasiasta ja Intian valtamereltä saapuvat pyhiinvaeltajat kokoontuivat vuosittain Mekkaan, vaihtaen uskonsa lisäksi myös kastelun, merenkulun ja matematiikan menetelmiä. Yhteinen oppi ja jaettu kieli alkoivat hitsata 3 mannerta yhdeksi uudeksi vaihdannan piiriksi. Vuonna 651 jälkeen Kristuksen viimeinen Sasanidien vaatimusten esittäjä kaatui kaukaisessa Horasanissa, päättäen dynastian, joka oli haastanut Rooman 400 vuoden. Byzantti säilyi merellisen vallihautansa ja ketjulla suojatun satamansa takana, mutta sen herruus supistui Anatoliaan ja Balkanille. Muinainen kamppailu Kotkan ja Leijonan välillä, jota oli käyty Trajanuksen ja Shapurin päivistä saakka, ei päättynyt antiikin kummankaan perillisen ratkaisevaan voittoon, vaan siihen, että molemmat syrjäytti voima, jota kumpikaan ei ollut aavistanut. Klassisten imperiumien aika väistyi maailmaan, jossa rukouskutsu kaikui entisten roomalaisten foorumien yllä ja entisten persialaisten kanavien yli, julistaen uutta järjestystä, joka kantaisi Kreikan ja Persian henkiset perinnöt eteenpäin islamin lipun alla.